Tämä jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä Kotipizzan kanssa. Tää kebabrulla toimii niin hyvin, hei, että no mitä me tehtiin? Tehtiin uusi jakso yhteistyössä Kotipizzan kanssa. Kebabrulla ja täältä taas tullaan, mitä tuottaja Koivisto äijä istuu mukaan tänään vastapäätä, koska Ipe ei ole mestoilla, mutta sä istut toki vaan tää introna ja sit hyppäät takaisin tonne sun Magic Deskin taakse. Joo, mä tuuraan vaan hetken. Joo, kebabrulla maistuu, käynyt pari päivää tässä reenaamassa, nyt voi hyvällä omalla tunnolla vähän vedellä kebabrullia, mitä märkä Simo itse. Ei tässä mitään, kaikki on ihan mallillaan ja elämä hymyilee. Tätä vierasta mä oon itse odottanut tosi paljon ja koittanut saada se tänne sohvalle, ollut vähän aikatauluongelmia ja hänelle tullut perheen lisäystökin tässä, niin onneksi tänään saatiin vihdoin ja viimein legenda lauteille. Kyllä, tänään on kova vieras. Muistakaa hei ottaa instatili haltuun, jargoni.jargoni. Siellä on arvonta itse asiassa käynnissä. Todellakin. Voi voittaa Kotipizzan lahjakortteja. Käykää ytsiä skaba ja osallistukaa, niin kebabrullat voi olla kohteilla. Se on just näin. Hei, pitemmittä puhetta otetaan iso legendaarinen vieras sisään. Jargonin sohvalla istuu mies, joka puhuu sujuvasti vähintään 6 eri kieltä. 2 poikalapsen isä ja maailman matkaaja. Mies on lähtökohdista huolimatta raivannut tiensä maailman absoluuttiselle huipulle. Olympiamitalisti, maailmanmestari, KHL All-Star-pelaaja, NHL All-Star-pelaaja. Kundin pelityyli on kuluttava, mutta omat rakastaa ja vastustajat vihaa. Hän on kulttipelaajan maineessa jokaisessa joukkueessa, missä on pelannut. Fanien suursuosikki vuosien ajan. Yksi kaikkien aikojen värikkäimpiä suomalaisia jääkiekkoilijoita. 457 NHL-peliä ja lisää on tulossa. Tällä kaverilla on aina pilke silmäkulmassa. Hän on joukkuepelaajien aatelija ja on pelaajien suuresti arvostama joukkuekaveri sekä ihminen. Tervetuloa Jargonin elävä legenda, the one and only, Leo Komarov. Kiitos, kiitos. Aikamoinen intro. Toimiko? No, se oli hyvä. Hyvä. Itseluottamus nousi taas. No kiva hei. Se on hyvä tulee kesän kynnyksellä tai off-seasonin kynnyksellä, että saadaan vähän itseluottamus nostetettua. Niin, nimenomaan. Jostain se on haettava. Pienistä asioista. Mitä eilen kuuluu? No ihan hyvä. Että toi tässä, mitä mä oon 5 viikkoa ollut Suomessa, 4 viikkoa, niin kiirettä on ollut. Että ei tossa niinku, sit tää korona vielä nyt sekoittaa vähän palettia. Mut muuten ihan jees. Isänä, koti-isänä niin kyllä, sanotusti. Kyllä, että toi mielenkiintoisia aikoja. Onhan se hieno hommaan tietysti on, mutta kyllä se vähän niin kuin unohtuu jo, että kuinka kiirettä se niin kuin vauvan arkea on. Et, ja varsinkin nyt kun on niin kuin 2, niin siinä on hommia kyllä. Onko molemmille pojille hommattu jo lätkäkamat ja onko molemmat raitin snaippereita? Kamat on kyllä hoidettu, niin kuin, ei ole vielä tolle pienelle, mutta niin kuin tolle nuorille on kyllä kaikki, mutta ei kiinnosta. Et silloin näitä autohommia ja kyllä se itse asiassa nyt pallo on vähän potkinut, että katsotaan jos jalkapalloilija saataisiin siitä. Nimenomaan, mutta tosiaan sä olit tuolla NHL-kuplassa Islandersin kanssa playereissa, millaista se elämä siellä oli? No joo, siis se oli tylsää. Mutta sitten taas se oli niinku mua varten tehty periaatteessa. Et tavallaan niin me lähdettiin silloin kesäkuussa. Ei oikein niinku tiedetty, että miten alkaako pelit vai ei. Me oltiin me 3 viikkoa nykissä sitten treenattiin. Sitten Koivulankaan mä sanoin sille, että se voi tulla meille asua, että on vähän kaveri. Ja mietin, että nyt mitä se on 21-vuotias, niin vähän eri aaltopituudella. Mä en oikein tajunnut, että se on ihan noin nuori vielä. Et sillä mä nyt näytin sen, mitä mä osaan, että kentän ulkopuolella ja pelattiin pleikkari, katsottiin leffoja ja kaikki tämmöistä sähläystä. Ja sitten mentiin Torontoon. Tämä sai itse asiassa pienen vamman silloin tuo training campis, että mä olin siinä Koivulla, piti musta hyvää huolta tavallaan. Ja sitten mentiin Torontoon ja eka kuukausi oli ihan nätti, kun kaikilla oli tavaraan perheet kotona, kaikki keskittyi tuohon jätkien kanssa hengailuun, pelattiin korttia, pleikkariin, reenattiin, pelattiin lätkää ja toinen kuukausi niin oli nämä niin sanotusti peliriippuvaisia tai ketkä nyt pelaskorttia, niin jaksoi vielä. Ja sitten toi 3. kuukausi meni jo vähän niin kuin, että oli jo koti-ikävä. No ihan varmasti. Miten, sä olit yhteensä siis 3 kuukautta siellä? No aika lailla. Mä lähdin 26. kesäkuuta ja tuliks mä kai 2. syyskuuta. Ja ei kun mikä nyt on, syyskuuta tulin takaisin. Joo. Melkein 3. Huhhuh.
puhuitkin noista korttipeleistä ja tiedän, että sä oot kova korttihaini. Mikä on lempipeli ja mitä siellä tulee eniten pelattua? No, yleensä pelataan pokeria jossain lentokoneessa, mutta nyt pelattiin joku 7-Up, se on joku kanadalais uusi peli. Et siihen se 7 jätkää pystyy samaan aikaan ja semmoinen tunnin settejä, niin se on ihan nätti. Kuka on kaikki aikojen kovimpia korttihaita siellä NHL:ssä, kenenkaan sä oot jauhannut korttia? No, varmaan kaikki aikaa varmaan Dion Phaneuf ja, niin kuin, ja Robin Lehneri oli, niin kuin sen kanssa pelasin niin vain yhden kauden, mutta tämmöisiä, ne lähtee aina mukaan, mutta ne hävii kyllä. Okay. Ja kyllähän mäkin on varmaan siinä niin kuin tappiolistalla kuitenkin aika korkealla, mutta yleensä niin kuin noi, ketä siellä on, Islanders, siis niin joku Clutterbuck ja Martin ja Sisikas, niin kuin siinä on niin kuin hyviä pelimiehiä. Kuulostaa hyvältä. Onko aina joka pelireissu, onko jopa treenin jälkeen joskus tulee hakattua vielä hallilla korttia vai onko se vaan pelireissuissa? No ei siis yleensä pelireissu, että lentokoneessa aloitetaan heti kun päästään sisään ja ennen kuin lähdetään nousuun ja voi olla, että joku uusi buy-in on tullut pokerissa. Tai niin, että niinkin nopea. Siinä pelataan sitten ja sitten silloin täällä lähtee sitten kasinolle tai pelaa sitten, jos on joku pitkä ilta, niin pelaa vielä hotellissa. Et siinä niin kun saa se ajan sitten kulutettu. Todellakin. Jotkut pelaajat sanoivat, että se oli vähän niin kuin prison break -meininki se kupla, että katsoit sieltä hotellista välillä ulos ja olit silleen, että missä mä oikein olen. No niin, siis ja Edmontonissa oli ehkä vähän pienempi tila niin kuin liikkuu, mutta sitten Torontossa meillä oli kyllä ihan viimeisen päälle. Et kyllähän meillä niin kuin, tavallaan se ero oli siinä, että sä et pysty poistumaan mihinkään. Et kyllähän meillä oli niin kuin, Torontossa meillä oli tenniskentät, pingispöydät, koriskentät, on uima-altaat. Niin. Oliko se leffateatteri? Kun oli leffateatteri, joo, mutta siinä piti aina varata. Mutta tuommoisia, niin kyllähän niin kuin, kaikki mitä sä olisit halunnut, niin saatiin tilattua. Et, niin kuin, et se oli, ei se mikään vankila ollut, mutta se oli pitkä niin kuin se tavallaan, niin kuin se, noinkin kun pelasi finaalissa, niin se on pitkä aika ilman perhettä. No on, ja sitten vielä tappio siihen. Niin, niin no sekin vielä, se mutta toi, samahan se nyt meille, me mentiin aika pitkälle niin kuitenkin, mutta sitten taas niinku hyviä muistoja en sitten jää, ettei se niinku... Se bondataan ihan eri tavalla jätkien kanssa kuitenkin sitten. Niin, siis kaikki on tavallaan niinku, sä voit lähteä koputtaa ja niinku jokainen, sä tiedät, että se on siinä, että ei ole niinku tekosyitä. Niin, ettei mä mun pääse, että pitää olla perheen kanssa tänään. Totta, tuo on vähän tommonen vanhan liito, kun ei ollut vielä kännyköitä, niin pitikään no, aina koputtaa jengi oveen, että tuu ulos leikki. Kyllä. Siistiä. Hei, sä oot myös kova tekee korteilla niitä taikatemppuja. Joo, niitäkin. Ne samat väsy nyt 20, mitä mulla on. No 20 enemmän kuin mulla. On ollut tossa vuosia. Et muutama aina, joka vuosi oppii ehkä muutama lisää. Niin kun, et mulla on pari semmoista ihan hyvä, et niitä, mutta tossa kun pelaat samojen jätkien kanssa, niin ne on nähnyt niitä joku 1000 kertaa. Että aina jossain pippaloissa on niinku. No sullehan mä näytin tuolla, missä me oltiin Malagas. Kyllä. Mä menin ihan täydestä, en kyllä, mä tajun vieläkään sitä teppua. Tyhmät yleensä menee. Sä näytit mulle myös vielä muu tempu, mutta palataan ehkä siihen vielä jossain vaiheessa tänään. Mutta mennään tuohon kärkeen heti, että varmaan jengi kiinnostaa, että miten hyvä frendi sä oot Alex Ovechkinin kanssa? No siis, ihan hyvä. Että toi... Pelattiin samoissa silloin lockoutissa tuolla Dynamossa ja silloin tutustettiin. Ja yleensä nyt aina kun pelataan vastakkain, niin meillä on kovat painit kyllä niin kuin jäällä. Että joo, mä oon huomannut. Niin, että se ei ole semmoinen, mutta se kuuluu vähän siihen tavalla, että pelataan kovaa ja yleensä käydään syömässä ennen peliä. Ja toi, no mä muistan nyt tänä vuonna me käytiin itse asiassa syömässä ja sitten meillä oli se Varlamovi kanssa siinä ja se sanoi vaan, että mä heitän sulle huomenna hatullinen. Sitten mä olin, että ei varmaan heität, että näetään. Se heitti hatullinen ja lähti All Start Breakille. Tuommoisia. Sitten sä yrität vääntää sen kanssa, että painitaan. Kun mä oon kuitenkin ollut pimentää sitä tai niin tehdä jotain, mutta ei ole helppoa. Se on kiva olla tutustunut semmoiseen pelaajaan, varsinkin kun se on nyt kuitenkin aika kova vieläkin. No ihan älytön. Oliko taas 50 maalin tahdistyyliä tälläkin kaudella? No oli, kyllä tuolla kudilla. Niin kuin. Kyllä se tekee. Mikä siitä tekee? Se kuti, okei, se on ihan jäätävä. Mutta mikä siitä tekee niin älyttömän hyvä pelaaja? No siis kutihan totta kai, niin kuin, mutta siis
se saa vastuuta, se on vahva, hyvä luistelee. Taklaa varmaan, ei nyt eniten, mutta se taklaa niin kuin kova tähtipelaajaksi aika paljon. Mutta ei niin kuin, kun katsot näitä muita pelureita, niin eihän ne pelaa yhtä kovaa. Että se on niin kuin se varmaan se bravuri. Ja sitten kun se saa sen limppuun, niin kyllä se maali heittää. Ja jos se ei heitä sillä ekalla kerralla, niin se saa sen 5-6 paikkaa per peli, niin kyllä se yksi aina menee. Se on jotenkin jännä, että niinku veskarit tietää, että se on siinä ylivoimalla ollut kohta niinku mitä 15 vuotta siinä samassa paikassa. Nee. Silti se vaan naulaa siitä. Joo, kyllähän se on ihme. Ja kyllähän mekin alivoimalla pelataan niinku sitä pois. Niin. Se on se yksi sekunti, niin kun se tulee sille, niin se aina menee niinku jotenkin. Se on huima kaveri kyllä. Varmaan ihan mukava seuramies kaiken lisäksi. Oh, kyllä erikoisseppä. Niin voi sanoa, että kyllähän se on ihan meidän äijä. Niin. Mutta joo, semmoinen tykkää elämästä. No, mahtava kuulla. Ja itse asiassa tuli vaan mieleen, että se ei ole kauheasti ollut ikinä loukkaantunutkaan koko ura-aikana silleen pitkiä aikoja. Niin, no se on, siihen mä en pysty sanoa mitään, mutta kai mä luulisin, että noilla on niin hyvät treatmentiä, että niin kuin kaikilla noilla huipulla katsot joku Ronaldo tai Messit ja näin, jos ne loukkaantuneet tulee aika nopeasti sitten takaisin. Kyllä, kyllä. Sitten toinen juttu, sä keräät muiden pelaajien mailoja. Mm. Se on ihan maagista. En ole itse tullut koskaan ajatelleeksi, nyt se oli liian myöhäistä, mutta missä vaiheessa alkoi tämä mailojen kerääminen? No se varmaan, mä en tiedä tarkkaan milloin, mutta olisiko se varmaan pelsuajolta ehkä niin kuin muuta. Silloin kun tuli nämä ekat, mulla on yksi puumailo ja se on mun ainoa, millä mä Sissä pelasin silloin 2006. Ja sitten se varmaan, niinku, kun nämä komposiittimailla on tullut hienon värisiin ja joo. Oma nimi siinä tai mikä siinä nyt onkin, niin siitä se on lähtenyt pikkuhiljaa. Ja sitten Venäjällä kuitenkin, kun pelasin, niin siinä oli hyviä pelureita. Ja aina silloin tällöin kyselin, mutta on siinäkin ollut hommansa sit saada ne Suomeen. Ja niin. Sitten NRissä taas sama. Vähän aikaa jaksoin niitä niinku keräillä. Ja sitten nyt, itse asiassa nyt mä toin, mulla oli jäänyt tuossa muutama mailla, niin mä toin nyt ne samalla sitten tuohon, mutta kyllä se ne on viimeiset, että en mä enää niinku kysele, enkä mä jaksa niinku tuoda niitä. Niin, toi on ihan huikea. Ootko laskenut monta sataa mailaa? Sulla on varmaan satoja mailoja siellä. Oon laskenut, kyllä mulla on vakuutuskin niin. Onko? No ne on arvokkaita mailla. Joo, siis mulla on varmaan joku 250 ehkä. Huhhuh. Niitä on jonkun verran. No sieltä löytyy varmasti Ovechkini, Crosby. Siellä löytyy muutama Crosby, muutama Ovechkin, niin sitten olisiko, mulla on aina näitä jotenkin niinku, näitä tähtipelöitä on niinku kaksi kappaletta, että mä en tiedä, onko mä niinku sit kysynyt niin monesti, mutta ne, ja kyllähän mä jakelen niitä niin. Sitten jonkun verran kanssa pois, et, mutta toi, kaikki nämä huippuäijät, niinku, että olisiko joku... Onko Gretzky mailla? Ei, siitä mä yritin nyt tuossa saada Edmontonissa, mutta mä en saanut sitä, niinku, mutta kaikki muut varmaan on niinku tämmöisiä nykytähdet, mikä siinä on nyt. Ihan huikeeta. Mitä meinaatko joskus laittaa ne jonnekin esille? Se olisi hienoa. No on, jos saisi vähän isompaa kämppää tai jotain. Kyllähän niitä, kyllähän mä oon joo, siis ne oli Pohjanmaalla pitkään tuolla Uudessakaupungissa, sitten mä toin ne tänne Espooseen nyt, mutta kyllähän mä nyt kattelen ne silloin tälle, mutta eihän meillä nyt käy ketään kylässäkään, niin tuolla vaikea se on. Mutta niinku, yleisöllekin jopa, tiedätkö, johonkin no joo, tilaan siis semmoinen, voisi olla hienoa. Joo, olisi se ihan hyvä idea. Hei, mennään sitten tuonne vähän historiassa taaksepäin, ennen kuin mailoja ei kerätty, vaan ehkä pummailtiinkin joka tapauksessa, niin isän mukana perhe muutti Suomeen. Kyllä. Ja isä pelasi lätkää, eikö näin ole? Joo, se pelasi Muikissa ja Fudista NIK:ssa, että siinä on futismiehiä ja lätkämiehiä. Kyllä. Pelasit sä muutenkin Fudista? Kuinka pitkä? Pelasin. Mä pelasin itse asiassa NIK:s kanssa, olisiko mä 16-vuotias saakka. Joo. Muistan, mulla oli blondit pitkät hiukset ja se nauha siinä. Avot. Keskikentän miehi. Meillä oli niin paljon noita sählyäjiä, se Blue Fox-äjiä, että ne pelasivat ne liigas silloin. Että ei ne niinku, me oltais, vai pelattisikö me kolmosdivarit vai oltais voitu nousta kakkoseen. Ja sitten tavallaan se jäi siihen, kun ne keskittyi. Ei meillä ollut aikaa sitten. Joo. Olisit sä itse halunnut jatkaa Fudista sitten kuitenkin? Olisin mä varmaan voinut, mutta sitten mä menin Ässiin, niin vaikea siinä on. Niin, niin kun, joo. Ja nyt kun sä katsot, että eihän se ole enää mahdollistakaan niin pelata Fudistakin. Silloin tuolta Pohjanmaalta se meni vielä hyvin. Ja siellä itse asiassa
Tim Sparvihan on tuolla Toravaisesta ja Jeremenko tuolla Jarosta, niin, tai Pietarsaarista, niiden kanssa me ollaan väännetty. Totta. Huikeita pelimiehiä niistä. Ei tiedä, olisiko siellä ollut tällä hetkellä Huuhkaa ja Komarokin. Nei, ei, tällä kropalla kyllä. älä nyt. Totta, oliko, kun Faija pelasi molempia ja lätkää varsinkin, niin pääsit aina puukoppiin junnuna, tiedät, että olitko silleen heti siinä jotenkin lätkäs sisällä? No olin joo. Ei sitä nyt pukukopiksi voi sanoa, mutta se mitä siellä ulkojäällä oli, eli kun niin. Se barakki vai mikä se nyt on, niin kuin pääsi joo, niin kuin mä olin siinä koko ajan tavallaan mukana. Ja, joo. Ja sekin niin kuin näin jälkikäteen mä muistan siitä hirveästi, koska aina kun oli joku peli, niin mä vaan pyörin jossain lumihangen siinä ja pleikin jätkien kanssa, niin olisi ollut kiva niin kuin kattokin jotain, mutta ei siinä niin kuin silloin tajunnut. Mutta siitä se on lähtenyt. Oliko sitten Faija paljon antoi neuvoja, kun itse aloitit lätkää, niin tuliko sieltä paljon neuvoja? On tullut, joo. Ja tuleeko vielä tänä päivänä? Ei, nyt ei ole tullut vähän aikaa. Mutta se on ollut vahvasti mukana jo siitä johonkin tiettyyn se piste asti. Et kyllähän se tiesi, katsoo kaikki pelit edelleenkin, mutta silloin varsinkin tuolla noin, niin kyllähän se oli siinä, niin kuin aina oli joku mielipide. Mutta kaikki se, mitä se silloin näytti, niin ei se enää veskarilla toimi. Että se oli aina, että vielä rystillä ja kämmenellä laita tyhjän, niin ei se enää, niin kuin, että se on muuttunut, mutta joo, se oli mukana kyllä. Sieltä se kipinä on lähtenyt. Ja tosiaan, hei, sun velikin pelaa tällä hetkellä IFK A ja B junnuissa. Joo, se on nyt. Kiekko oli perhe. No näköjään, että siitä keskimmäisestä nyt ei tullut kiekkomiehi, mutta muuten joo, se pikkuveli, se on nyt, onko tämä nyt toinen vuosi, että tuossa mä oon kyllä tosi huono seura, että kattonut vähän niin kuin sen pelejä, mutta ihan ok vissiin menee. Joo, niin mä kuulin tuossa. Juttelin IFK GM kanssa, että poika pelaa hyvin. Niin, no sulla on hyvät suhteet. Niin, ei tiedä hei, jos tää menee hyvin tää kyllä. Jargoni, niin mä voin käydä heittää vinkkiä, että saada debyytti aikaiseksi tällä kaudella. Mut käyttekö te siis veljen kanssa, puhutteko te lätkästä sillä ikinä, jos näette ja näin, niin tulee puhuttu? No ei, ei siinä. Niinku. Että äijä ei kerro silleen, että hei nyt, no, vähän luistelua sen tuon alemmas. Ei, en mä tohon, mä en kenenkään peliin puutu enää, että mä niinku itselläkin on vähän vaikeaa tuossa noin, niinku, mutta kyllä on totta kai seuran ihan mieltä ja toivon, että siitä tulee hyvää, mutta se tietää kuinka vaikea se on ja kuinka paljon se tarvii, niin et, en mä niinku, että jos se tarvii jeesiä, niin voi kysyä, mutta. Suosittelit sit sä jollekin niinku jääkiekkoammattilaisuraa? Onhan se, on, tää, no, on se vaikea, ei se helpoin duuni kuitenkaan. No ei, siis se, totta kai mä suosittelen, niinku onhan se on niin intohimo, niin, siis se on hyviä juttuja, mutta sitten taas niinku, kun katsoo kuinka pienestä se on kiinni, että tuleeko susta vaikka liigapelaaja tai sitten NHL-pelaaja, niinku, niin en tiedä olisiko sitten, helppoa se on jälkipäin sanoa, että kyllä, mutta niinku, ehkä joku muu homma. Mä oon samaa mieltä, mutta se on intohimo, sitä, ei sitä voi ohjata niin. Kukaan muu. No sun junnuajat sujuu sitten tuolla Muikissa ja Hermeksessä, eikö niin? Juu. Ja tota, sieltä lähtö Poriin ja Ässiin. Miksi just Pori ja Ässät? No mä olin itse asiassa Sportissa vielä vuosenne siitä. Okei. Okay. Ja me oltiin tota B-junnuissa. Joo, mä lähdin Ässiin silloin, mä lähdin lukioon. Mulla oli no, lähellä uusi Karlipi, mitä 70 kilsaa siitä, niin kuin, että aika helppo tuommoinen siirto. Hyväs yläasteella joku 9,5 keskiarvo, niin oho. Lähdet lukioon vähän niin kuin kikkailemaan, niin olit 6,4 ekan vuoden jälkeen. Eli ei siinä niin kuin, ne ei oikein tajunnut sitä hommaa, että, niin kuin, että asut yksin ja käyt aamureeneissa ja pitäisi ehkä vähän niin kuin tulla jeesiin, josta ei ollut urheilulukio tai mitä semmoista, että se vähän niin kuin jäi siihen ja alaikäinen B-junnu, niin meni miten meni, niin kuin, ei nyt mitään tähtipeliä ollut, mutta sitten oli Lukkoa vastaan yksi peli. Mä tein 2 maalia siitä ja sitten Sport tai toi S soitti sitä heti seuraava päivänä, että niillä joku tryoutti, että tuuspa käymään sinne. Ja mä olin sillä tavalla, soitin isälle sitten, että mikä se homman nimi, sanoin, että joo, että ilmaiset jäät, että miksei, että käyt niin kuin vähän näyttää. Ja meni sillä fiiliksellä sitten, että mennään kokeilemaan, että mitä tästä tulee. Kauhea tuuri, pari päivää siinä oli ja se tryoutti. Niin kuin ihan sama mitä mä tein, niin se meni maaliin. Ai ihan. Se oli semmoinen reissu, tiedätkö, että mä olin, että Leksa on peluri. Niin, 70 kilsaa, niin tässä ollaan ihan omistajia. Niin, no sitten se
Lemose Jarno tuli sitten, se oli jo coachi silloin, ja sanoi, että joo, että pääsit suoraan A-junnoihin, että jos tulet tänne, niin mä olin, että no ilman muuta, niin kuin, että ei tässä, niin sitten mä muutin S-siin ja pelasin sitten vähän A-ssa ja B-ssa vähän seikkailin ja kävin siinä vähän kouluun. Silloinkään ei oikein ymmärtänyt sitä, kun mä kävin ruotsinkielisen siinä, että mikä se lätkähomma on. Niin kuin. Joo, joo. Tavallaan siinä se rupesi jo se mun lukio niin kuin menisi tavallaan siihen. Kyllä mun melkein kaikki kurssit on. Ja tein lakkiin vielä? No melkein. Mä kirjoitin kaikki, mutta uskonnosta en päässyt läpi. Aivan. Tota, ehkä sä käyt vielä joku päivä sen uusi. No ehkä. Saadaan joo. Hyvät ylioppilas. Just näin. Mutta tota, siitä se lähti. Niin kuin, sit S-issä pääsi sitten seuraava kauden liigan mukaan reenaan. Ja siinä, joo. Siinä ollaan. Tiesit sä jo silloin, kun sä menit sinne niin kuin Poriin, että okei, musta voi tulla oikeasti ammattilainen? Vai oliko no, se vielä semmoista? Ehkä se antoi tavallaan se siirto niin kuin sportista S-in, niin siinä oli, niin kuin, sä sait jo niin kuin, tavallaan pelihousut, jotain mailoja, että ei tarvinnut itse ostaa niin kuin kaikki. Et se oli ehkä se eka askel siihen, niin kuin, että okei, että tässä on niin kuin, että sun ei tarvitse maksaa mistään muusta kuin kämpästä ja ruuasta, niin kuin, että, mutta eihän siinä mitään rahaa tehty, mutta siinä oli ehkä, niin kuin, että on sauma. Mutta se kausi niin ei ollut mikään hyvä, että olisiko mun 11 pistettä taas ollut. Sitten mä menin liigaan, tai mä pääsin kesäreeneihin mukaan. Ja muistatko tällaista, tota, siellä oli, sun piti laittaa niin kuin parasta pöytä, että sä saisit sen diili vielä siihen. Ja no Riksmanin Juusokaa tota, lähditte 400 metriä juoksutestiin. Joo, mä muistan sen, että se alkoi siitä se kesäreeni, että toi Toivola Mika oli silloin coachina, ja mä pääsin sitten isän jätkien kanssa niin kuin reenaamaan ihan mikkihirja kuin 66 kilon äijä. Ja sitten siinä oli 80 kiloa etukyykys ja sitten sanoi, että 4x10. Meispä poika vetää tota noin. Mä olin, että no selvä, että kerran sain nostettu siitä. Mä ajattelin, että ei jumalauta, että ei tää nyt ihan näin voi mennä. Ja no sitten ne tajusivat siinä nopeasti, että vähän pienellä painolla, ja sitten mä vedin sen niin, kuin, niin hyvin kuin pystyin, ja sitten tavallaan se oli eka kesä, kun mä aloin tekemään niin kuin punttia. Joo. Ja sitten mulla nousi niin kuin paino melkein, no silloin kun pitsi alkoi, mä olin jo 80. Oho. Tavallaan siinä niin kuin 3/4 kuukaudessa mä sain sen lihasmassa tavallaan reenattu, kun en ole mitään muuta kuin keppijumppa tehnyt niin. Tuolla uudessa kaarlepyysi. Että silloin, niin kuin, ja sitten oli se yksi testi, tämä 400 metrin testi, niin kuin Toivola sanoi, että jos pääset alle minuutin, niin pääset pelaa yhden liigapeliin. Ai oikeasti? Joo. En mä tiedä, oliko se joku vitsi sitten, mutta kyllä mä sen vedettiin sitten niin kuin ihan täysillä. Ja olisiko siinä ollut joku 57 sekkaa tai jotain. Huhhuh, se on kova aika hei. No silloin joo, mutta silloin mä painonkin niin kuin paljon vähemmän. Ja mutta liigapeli tuli, sarjan mittainen mies. Sitten se lähti siitä pitsistä hyvin rullaan ja sitten mä sain niin kuin se liigapeli alta ja sitten muutama muukin niin kuin, ja sitten pääsi alle 20 ja sitten tavallaan siitä jo aukesi niin kuin markkinat. Joo. Sä olit silloin tota, nuorena jo, mä tein vähän taustatyötä tuonne S-iin niihin vuosiin, niin sä olit jo itse varma ja tahdot pyörittää koko palettiin niin sanotusti. No joo, siis se tota, no silloinhan mä nousin oikein Suomeen, kun mä lähdin S-iin. Joo. Tavallaan silloin se lähti niin kuin, sitten mulla on semmoinen Jaakko Välimaan. Ja mä asuin tuon Kolehmaisen kanssa siinä niin kuin samassa kämpässä. Ja siis sitten ne oli vähän vanhempia jätkiä ja niillä oli omat kiinnostukset ja ne pyöritti sitä. Niin totta kai mä opin niiltä ja lähdin mukaan siihen sitten ja sitä kautta sitten se lähti. Ja hyvinhän se kulki. No nimittäin joo. Teillähän oli ihan tykkikausi. Ja oikeastaan niin kuin, pitääkö tämä paikkansa tämmöinen taustatieto kanssa, että sun oikeastaan niin kuin, sut iso kansa alkoi tietää, sit, kun sulle tuli tappelu Kim Hirsovitsin kanssa Nordiksel. Siitä no, lähti ajan uran kuulemma käyntiin. No se voi olla jo. Siitähän se on se legendaarinen, että oliko se eka peli 5+20 ulos ajoin Hirsovitsin kanssa. Ja sitten toinen peli. Jotenkohan mä vedin sitä Esa Saksisen polvella sitten. Niin 5+20. Ja sitten kolmas peli, niin tää. Oliko se Jyri Marttinen Jypissä, niin tuli takla, mä menin vähän kyykkyyn, niin se lensi, niin mä olin 2+10 siitä. Mulla oli 60 jotain, 3 eka peli, Toivolan kaup siinä paliksessa, että mikäs homman nimi. Että mä ajattelin, niin että se Hirsovitsi vaan tuli ihan yhtäkkiä, mä en ole mikään tappeli. Niin. Ja sitten toi Saksinen, mä taklaan, niin se on silloin, aina kun mä oon selittänyt, että niitä tulee välillä. Niin.
Sanoin, että joo, ei mitään, että jatkat vaan, että aloitan jäähyä. Ja siihen se niin kuin jatkuu. Ja olisi mulla joku 144 minuuttia kuitenkin sillä kaudella. Että ei se nyt mikään hyvä ihan väkevä, olla. Ihan väkevä startti. Joo, no on. Ja sitten siitä niin kuin, tavallaan siitä tuli se rottamainen, mikä nyt nämä väsynyt lehdet aina kirjoittelee, niin kuin, että siitä ne ei pääse ikinä pois. Mutta eikö se ole jännä, että tavallaan tuommoinen luodaan, joku nuori pelaaja tulee yrittää kaikkea, jos sun pitää antaa. Sitten sulla tulee tuommoinen rottamainen, joka ei edes pidä paikkaansa sun tapauksessa, kun katsoo sua jääkiekkoilijana ja pelaajana, niin se kulkee tavallaan koko uran niin, mukana. Niin, jotenkin se jännä. Kuulee, mutta niin. Ja samahan sitä, se sulle on, mutta siis et niin, se on nyky, tai siihen aikaan ei ollut niin paljon mediaa eikä mitään, mutta nykyäänhän se on niinku kaikki, joka ihan kuka vaan voi sanoa ihan mitä vaan, ja sitten tavallaan ihmiset ajattelee, että just näin se menee, että eikä niinku vaikeus on lähteä niinku pelaajana itse korjaa sitä mitenkään, että kun sä et, mä en ainakaan halua mitään lisää puhelinsoittoja tai haastattelua, että mä sanon sen, mistä ne edes haluaa kuulla, että yleensä, että sen takia mä en ole oikeastaan missään esillä, koska mä oon niin tylsä persoona. Joka ei pidä paikkaa, sä oot tylsä persoona ehkä mediaan. Niin, medialle, että mulla ei ole niinku mitään lisättävää, että kyllä. Mä oon tommonen perus ketsuppipurkki siinä, että laitat vaan se siihen, mutta ai oregano, että sopii joka. Loli, mutta mä en niinku, mä oon ite valinnut se, että mä en halua, mutta sit taas kun mennään jätkien kanssa tai joku tommonen, niin sit mä oon ihan eri äijä sitten taas. Että kyllä. Miten toi kausi oli sulle erittäin hyvä, okei 144 minsaa jäähyy, mutta tehän menitte Ässien kanssa pitkälle sinä vuonna. Joo. Ja sä teit aika hienon ratkaisevan maalinkin. Kyllä, se oli hieno vuosi, että toi oli vähän kyseenalainen joukkue, että silloin ei oikein niin kuin tiedetty, että mitä siitä tulee, ja lopputuloshan oli ihan huikea, että olisi totta kai voinut hienoa olla voittaa sitä, mutta sitten taas Poris oli hyvä kiekkobuumi silloin. Eikö se ollut se punainen irokeesi? Oli, se irokeesi, joo, että siinä niin kuin, oli kaiken puolen niin kuin hieno jäikä vuosi kuitenkin. Niin. Todellakin. Miten toi, muistatko sun eka liigapeli, missä se oli? Ketä vastaan? Olisiko se eka just ollut se Hirsovitsi? Okei, se on ikimuistainen. Hifki. Mä en ole ihan varma, oliko siinä joku ennen sitä, mutta mun mielestä se oli. Joo. Muistatko sun eka liigakauden liksaa? Muistan. 100 per peli. Kova. Kyllä. Olisiko joku 66 peli ollut silloin playoffia mukaan ja kaikki, niin 6 600 €. Ihan mehevä lappu sille. Hyvä, että sait saarioisten lätyt siihen hoidettu. Kyllä joo, ei siinä isä ovat lompakkoa aina se, mitä sulla oli jäljellä. Mutta okei, te hävisitte finaali, mutta kun te sanoit, oli Porissa hullu kiekkobuumi koko kevään ja oikeastaan tuntui, että voitte mestaruuden, oli torjuhlat silti vaikka hävisitte. Niin miten iso osa kokonaisuutta tämä voittaminen kautta sitten se häviäminen on koko sun työtä? No se on iso, totta kai niin kuin aina haluaa voittaa, mutta senkin on niinku huomannut, että mitä vanhemmaksi siitä tulee, niin tavallaan niinku, ne juhlat on melkein samanlaisia. Niin. Et voitat tai hävit, niin sä juot yhtä monta kaljaa pelin jälkeen. Tavallaan niinku, sillä se on, niinku, mutta totta kai niinku, kun hävittiin silloin, niin silloin se oli vasta eka vuosi. Sä ajattelet oikein, että tämähän tulee ihan itsestään, että ensi vuonna voitetaan, ja sitten se ei tullutkaan, niin kuin, ja samat voitettiin maailmanmestaruuden silloin, onko mä nyt 7 kisat pelannut, niin okay, mä oon 2 finaalit hävinnyt kanssa, että niin kuin, että se ei tule ihan niin kuin itsestään sillä tavalla, että okay, että mennään voittaa, mutta sitten tavallaan mä oon tajunnut senkin, että jos sä et voita, niin sitten taistellaan sit taas ensi kaudelle, että ei se, niin kuin, se ei maailmain kaadu siihen, että nuorena oli ehkä sillä tavalla, että sä hävit jonkun pelin, niin sä kävit ihan kuumana, mutta sitten nyt on oppinut se, että huomenna on uusi päivä ja aurinko paistaa taas. Se on just näin. Sä pelasit myös U20-kisat siinä kautena ja 2 oot pelannut ja toisissa olit vielä kapteeni. Kyllä. Mitä muistaa niihin kisoihin? No silloin eka kertaa Kanadassa, että toi Hannu Aravirta valitsi, mutta tavallaan ihan puskista. Silloin mä en ollut missään maajoukkueen hommissa ollut ja lähdin niin kuin pikkupoikana seikkailemaan vähän tonne, että oli ihan eri maailma, niin kuin hallit täynnä ja silloin pelattiin Kanadaa vastaan eka harjoituspeli, niin tuli kova. Täällä on ihan niin kuin tottunut siihen, ja sitten tavallaan pronssia siitä jäi käteen, mikä oli hyvä. Se ei ollut, 86 ei ollut mikään niin kuin lähtökohtaisesti
No ei, hyvät coachit, hyvät jätkät siinä. Sillä, no Raski pelasi aika hyvät kisat totta. Silloin. Sitten toi tutustui noihin jätkiin ja siitä se lähti niin kuin taas 8-7 kisat. No, oliko meillä Muuros ja Leksandissa vai missä meillä oli? Niin... Siellä oli vähän hiljaisempaa sitten. Niin, se ei ollut, mutta sekin oli yhdestä pelistä kiinni niin kuin tavallaan. Et kaikkihan nuo turnaukset on se yksi, että voi pelata kuinka hyvin, niin se yksi peli voi olla niin kuin, tai päinvastoin, että pelat. Meillä oli yhdet kisat Minskissä oli jo, että pelattiin vaikka kuin huonosti se alkulohko ja nyt jotenkin tuurilla tai jotenkin siinä oli joku Sveitsi-Latvia, että ne pitäisi päättyä, että Sveitsi voittaa, niin me pelataan yhtäkkiä Kanadaa vastaan puolivälierässä ja sitten ollaan finaalissa Venäjän vastaan, että niin kuin tuommoisia pieniä juttuja siinä. Siinä ehtii tapahtua, yksi peli on niin iso merkitys. Kyllä. Miten, miten sä otit tuon vastaan, kun sulla oli kuitenkin C rinnassa siellä? Se on aika hieno kunnioisuus. No oli joo. Siis toi... Mä en oikein muista sitä enää niin paljon, mutta se oli hieno totta kai, että kapteenina oleminen niin kuin se, mutta se ei nyt ei oikein niin kuin merkkaa mitään. Että mä muutenkin höpötän niin paljon, että, toi, että onko se rinnassa vai ei, niin se ei muuta mua niin kuin millään tavalla. Miten vähän taustatöitä tehty? Niin. Miksi vaihdoit agenttia nuorten MM-kisojen jälkeen? Niin. Se, mä olin hotellissa silloin ja se, mä en muista, jossa aulassa istuttiin, jos se käveli ohi, niin he ei tunnistanut mua. Et mä olin, että tälläkö tämä homma sitten menee. Niin kun. Ja sitten nämä tuli nämä Hilkka Larva tuli siellä niin kuin että Leksa, että meillä on tätä ja tätä ja tätä, niin kuin, että silloin kun ei tiennyt näistä agenttihommista, kyllä niin. Se nuorina kuulostaa, että sulle luvataan maailmaan, niin kuin, että no on tää aika ihme poika, että se tansaa ja edelleenkin ollaan samassa firmassa. Että. Vähän ehkä saattaa arvittaa sitä kaveria, joka ei tunnistanut omaa pelaajaa. Niin joo, eikä se senkaan olla niin kuin, nähty ja puhuttu. Joo, joo. Niin kuin. Ei, mutta hauska tarina näin jälkikäteen. Kyllä. Mutta sitten... Vaihdoit pelikanssi. Mistä syystä, kun oli huikea kausi kuitenkin Porissa ja oliko se diili tehty niin ja... No ei, siinä kävi sillä kanssa, että niin kuin, mä en tiedä miten se nykyään on, mutta nuorena silloin kun sä oot, niin sulle vähän tarjotaan vähän verkkareita ja mitä tässä, niin kuin, totta kai halvemmalla pitäisi niin kuin saada ja on mahdollisuutta saada, mutta sitten taas pelsut tavallaan tarjosi silloin kunnon diilin. Joo. Tai niin kuin sillä, että sulla on A4 ja niin kuin saat vähän rahaa ja ei se nyt, mä en muista. No tuu toimeen kuitenkin, satanen no, per peli. Se ei no sinne niin, tule että siinä ei ollut niin kuin lopullisesti, tai olisi nyt vähän enemmän, mutta ei se niin kuin rahan takia ollut. Mutta se oli niin kuin jotenkin, miten ne hoisi, se koko homma oli hienosti, että sai auto sitten Pelsun logoilla. Ja joo, ai, mikä auto oli muistettu? Volkswageni, sen mä muistan. Mutta tommosia, niin kuin, ja se oli vähän niin kuin ammatti. Niin kuin ammattilainen olisi hoitanut se tavallaan. Ja sitten niin. Tässä tuli, niin kuin, mä olin jo sopinut Pelsun kanssa, että mä teen näin. Ja sitten ne sanoi, että joo, että me voidaan tehdä samantyyppinen. Että vähän niin kuin myöhemmin, tai niin kuin ei siinä nyt puhutaan päivistä, mutta sitten mä menin sinne. Joo. Että tavallaan tollaiseen. Niin, että ei se sen kummempi ollut. No ei se ollut. Niin kuin, että. Millainen mesta Lahti oli sitten, kun sä menit sinne? Tulit sä Chicagoa heti isänä otteen? No niin, silloin mä olin aika nuori, kun mä lähdin sinne. Ja teillä oli isoja hahmoja, siellä oli Jarnaa, oli, Matskaloppia. Oli, mä muistan, mulla oli just, mut rullattiin silloin SC-finaalissa, niin mä kävin heti sen torijuhlien jälkeen, niin kävin leikkauksessa ja mulla oli nenä leikattiin ja semmoinen pelikaanin nenä, semmoinen iso. Mikä turvannut, sitten, joo. No, mutta semmoinen suoja siinä oli kuitenkin, mutta kävellä sen kanssa sitten jonkun viikon, että sen enää on suorana. Ja sitten Pelsut sit sanoi, että joo, tuu käymään tänne, että morjesta, tuut hakea autoa. Ja no, mähän lähdin sinne. Ja niin oli just kesäreenit siinä menossa, mä menin koppiin ja sitten mä menin kättelemaan kaikki, niin mulla on se nenä siinä. Sen jälkeen uudenkaan puhun, että vittu, mikä jätkä siellä tuli, että irokeisi pystyssä ja toi nenämaski siinä, niin mutta ei se, niin, se, nyt sitä niin tajus, että ei välttämättä ihan heti menisi, mutta silloin niin, siitä mun lähti, niin kuin, miten mä tutustuin Pelsuäihin ja sitten meillä oli kesäjuhlat sitten. Siinä oli, meni sinne niin Helinius, Sami ja Jantuset ja joo. Anssi Salmelat ja
nämä hauskat veijarit oli, niin kuin, ja mä lähdin sinne ja nuorena ja mä katsoin, niin kuin, että tämmöinen joukku, että tämä on ihan hauska, että, niin kuin, että aika nopeasti sit sai hyviä kavereita ja sehän lähti, niin kuin Pasi Nurminen oli siinä, niin tukena, että se oli ihan niin kuin, varmaan yksi hauskimmista vuosista, missä mä oon ollut, niin mä jäin sinne sitten muutamaksi vuodeksi ja että se oli niin kuin hauska. Tuosta Pasi Nurmisesta tuli mieleen tarina, kun se on kysynyt sulta, että sä oot 50, muistatko tällaista, kyykystä, jos vedät, että paljon sun lähtee kyykystä ja 50 betsi siinä ollut. No tarina kulma meni tälleen, että Nupe oli sulta kysynyt, että paljon leksä kyykkää, sä olit siinä vähän pyöritellyt, että kyllä varmaan parisataa menee, niin Nupe oli heittänyt sulle saman tien, että nyt painetaan 50€ veto, että Nupe kyykkää enemmän kuin leksa. Sitten olitte mennyt salille ja Nupe oli napannut 200 kiloa tankoa ja farkut jalassa. Voi olla, voi, mä en nyt muista ihan tota, mutta Nupen kanssa on kyllä ollut vääntöjä, että se on ollut niin kuin hieno mies kaikki, niin kuin aina, että toi, että, ja se on niin kuin tommonen kanssa niin kuin pelimiehi, että se aina lyö, jos sulla on joku betsi tai jotain, niin se lähtee aina siihen mukaan, että se on niin kuin lätkä äijä. Kyllä, ja kilpailuhenkinen kaveri. Niin, ja se on. Se on makeita, ja säkin oot ihan sama, mistä otetaan pieni skaba, niin aina messis, se on siistiä. Mä oon aina mukana, kyllä. Niin. Mites sit, kun pojat vähän sulta tuota kasvaa, niin luuletko, että annat niille ilmaisia voittoja vai täysin mennään? Lopin matka oli tuossa kertaa, että se ei ainakaan anna pojille yhtä armoa, kun ne pelaa. No en mä siis, en tiedä. Nyt mä oon sitä muistipelannut tuon mun pojankaan, niin se on 3,5, niin kuin, että se on oppinut ja yllättävän hyvin, mutta kyllä siinä joutuu antaa vähän siimaa, niin kuin, että aina se harmittaa. Ja sitten kun se niin kuin tuulettaa, kun se voittaa, niin ehkä on se kohta, niin kun sit vedetään ihan täysillä. Sit. Niin, palautetaan maan pinnalle. Kyllä. Puhuitkin, että on yksi hauskimmista vuosista oli tuolla pelikanssista tai koko se sun aika siellä, niin millaista tuo koppielämä on niin kuin parhaimmillaan? No, niin, sillä mulla on aina ollut hyvä tavalla, että, niin kuin, että mun mielestä niin kuin se tavallaan tietysti koppielämä on niin kuin oma elämä, että siitä ei puhuta, siitä ei kerrotaan kellekään, mitä siinä, se on tavallaan niin kuin perheasiat, että se mitä tapahtuu, niin pysyy siinä, mutta se on, sä tuut, että ensinnäkin sä tuut oma itteenä sinne, että sun ei tarvii niin kuin pelkää ketään, sä kävelet vaikka alasti tai vaikka talvitakki pääsi, että sillä ei ole mitään väliä. Mm. Sitten se mitä, no se on semmoinen hyvä, että tavallaan kaikki noi värikynät, että mitä tehtiin eilen tai missä kävi eilen tai tämmöisiä, niin kuin, että se puhutaan niin kuin, että ihan mistä vaan, kyllä, tavallaan siinä niin kuin saada nauraa ja jep, tähän jäy niin tai mitä vaan, että se on niin kuin se, mikä tavallaan sä saat kaikesta muusta niin kuin tauon, että sä meet sinne ja sit mä tykkään kanssa siitä, että mä menen aina ajoissa ja ihan niin kuin kesäreenitkin, että mä tykkään jäädä jossain Salmisaaressa, mä hengaan siinä vaan niin kuin jauhan paskaa tavallaan, että siinä ei ole mitään niin kuin, että se reeni sinänsä ei ole oikeastaan niin kuin silleen mitään väliä, että se on elämä vaan. Se on vähän niin kuin väriä, ja sitten jos on vielä porealta tai saunat, niin sitten siinä tulee aina se 1-2 tuntia lisää. Että kyllä. Että se on niin kuin se koppielämä mun mielestä. Oh, ja sitten se on hauska jotenkin, että joku heittää jonkun pienen jutun, ja se juttu lähtee rakentumaan, jokainen antaa siihen vähän omaa, ja sitten lopuksi on semmoinen kliimaksi, että se räjähtää se koko juttu. Ja aina saat jonkun, ihan sama mistä sä väännät, niin aina jollain on eri mielipide, niin saat hyvät tappelut siitä. Kyllä. Sitten tuossa pelikanssi aikana myös, kun pelasit siellä, niin teit A-maajoukkueen debyytin myöskin. Kyllä, se oli pääsin johonkin. Mulla oli itse asiassa silloin yksi, pelasin niin kuin neloskentässä tavallaan koko ajan ja sitten jotenkin pääsin sitten Jantusen kanssa samaan kenttään ja sitten lähti peli ihan eri tavalla. Tavallaan sä pääsit pelaamaan, niin kuin, aina mä oon osannut pelata, mutta se rooli on aina tietynlainen, että sitten pääsin sitten johonkin EHT-turnaukseen lähtee niin kuin siitä ja sitten se lähti yhtäkkiä rullaan ja samana vuonna mä olin kisoissakin, että ylimääräisenä lähin tavallaan sinne ja sitten jossain vaiheessa jonkun pelinkin alla. Siellä sä sait pelinkin alla vai joku toinen ja sitten sä pääsit pelaamaan? Mä sain niin kuin pelin alle siitä. Niin pelin alle, niin joku pelin, joo. Joku sai. Kyllä, joku, joo. Niin kuin, ja sulla on aina sopinut ehkä, vai onko mä väärässä, semmoinen vähän niin kuin underdog, alta vastaan asema, että sulle sopii se jollain tasolle? No joo, siis se... Ainakin alkuaikoina. Niin. Ja vähän pakotetustikin ehkä. Niin, tai sitten se mun tyyli, niin kuin, että mä voin pelata tavallaan ihan missä vaan. Mm. Että,
ja itsekään nyt mitään ihmeitä odottelen, että, niin kuin, että mä hoidan mieluummin se paskatyöt eka, ja sitten jos tulee vähän parempi sauma, niin sit mä, jos mä saan sen roolin, niin mä oon ihan niin kuin tyytyväinen siihenkin, että ei niin kuin, mutta on helppo siirrellä. No todellakin, tuommoisen pelaajan jokainen joukkue oikeasti tarvitsee. Puhuit Jarnasta, Marko Jantusesta, vastaavaa, jos tota... En mä viimään. Ei ole niin kuin Hovinen kovin tärkeä. Eikö? Hoviselle papille terkkui. Niin, Marko Jantusta puhuttiin, pääsit sen kanssa pelaamaan, niin kuinka huikea pelaaja se on sun mielestä oli silloin? No silloinhan se oli ihan legenda jo, että totta kai niin kuin... Ihan vaan sen läsnäolo silloin oli niin kuin nuorena kiva katsoa, ja sitten nyt mitä vaikeuksia silloin on ollut, mutta silloin ei välttämättä ehkä tajunnut katsoa se ehkä ihan sillä lailla, että mulla on niin kuin vaikea siitä puhua, mutta niin kuin pelimiehenä se on ihan niin kuin huikea, ja silloin nuorena se auttoi meitä paljon kyllä. Oliko se, niin kuin, kuka oli sun tämmöinen, kuka otti siipiensä alle, oliko sun semmoista yhtiettyä pelaajaa, joko Ässis tai Pelsuis? No, Ässis oli varmaan, mä en tiedä, olisiko Nickersoni ehkä silloin. Niin mulla on yleensä ollut jotenkin näitä, niin kuin, varmaan niin rotta, niin mulla on aina nämä niin kuin, kovimmat äijät sit vähän ollut sillä, että Pelsus oli Heleniuksen Sami, niin kuin, että ei mitään vaan, mä hoidan loput. Että, niin kuin, tätä, sit, kun sulla on semmoinen jätkä siinä, niin sä oot, no niin, että mä voin käydä räksyttää tuossa, ihan kukaan kuitenkaan tee, niin kuin, että sitten tietysti niin kuin Karra Sihvonen, samanlainen kylähullu, niin kuin, että tuommoisia, niin kuin, no Pellus oli varmaan Nurmisen Pasi kanssa, että, niin kuin, että senkaan niin kuin, muutenkin vaan, että ja kaikki coachit, niin mikä tylilyönti on tullut, mutta ne on antanut tavallaan niin kuin, siima, että silloin mulla tuli näitä käytöskymppejä aina, kun mä kävin niin kuumalla, niin kuin, että tuomarien kanssa mulla on ollut isoimmat ongelmat niin kuin tämän ura-aikana. Muistatko yhtä tiettyä tuomaria, kenen kanssa olisi ollut niin kuin aina? Mulla oli pari semmoista äijää, mä muistan. Toki niiden kanssa tuli aina. No mulla oli se Vuohtoniemi. Mä... Joo, se oli paha äijä, mä muistan itsekin se. Ville Vuohtoniemi tyyli oli sen nimi. Se oli tota... Mä en tiedä, oliko se mulla liigassa tai se antaa mulle 10, mutta taas se aina, niin kuin, se oli ihan sama. Niin kuin, ja mä ihan sen kanssa itse asiassa yhdessä Pori Jatsiallekin käytiin läpi tämä homma. Ajaa, no niin. Mä sanoin, niin kuin, että, mutta sekin niin kuin, katsoa sitä taaksepäin, nyt että nuorena sä tuut vähän ja sanot joku haista vittu niille tai jotain, niin totta kai se kunnioitus oli ihan eri tavalla. Niin. Nyt niin kuin, nykyään niin kuin, tuomareiden kanssa kysyt, että miten niillä menee ja että eikä tule enää semmoista, niin kuin, no NHL on ehkä vähän eri tasoja, että ne nyt osaa niin kuin, tuomaroida, mutta niin. Ei ole semmoista. Niin kuin, ja ne ymmärtää varmaan vähän sitä trash talkiakin no joo, siinä siis samassa, niin kuin, että niin, se vaan kuuluu siihen niin, tietyllä ja tasolla. Ja sitten mä tykkäsin Levosesta, että se oli hyvä, niin kuin, että tavallaan sä huudat sille ja se huutaa takaisin niin. Ja se kuuluu vähän niin kuin siihen. Sillä ei ole mikään henkilökohtainen, että se ajat aina mitä tapahtuu jäällä tavallaan, on niin kuin semmoista tunnetilaa, sitten jäädään. Se jää siihen sitten. Totta kai. Ja se ehkä antaa just molemmille mun mielestä boostia, tuomarille ja sille pelaajalle, koska se on myöskin jollain pelaajilla on se rooli, ja se, että sä pystyt siinä niin. Silleen, että puhut sä jollekin pelaajalle, räksytät yhtäkkiä sinun tuomari, että sä yhtäkkiä vedät ne tunteet ihan kyllä, nollaa. Kyllä, että ei se, siihen pysty. Ja kyllä se oppii, niin kun, sit, kun pelaa, niin tietyt tuomarit ei tarvi sanoa mitään, ja sitten jonkun kanssa voit vähän väritellä. Et, jep. Eikä niitä nyt enää tule niin semmoisia, että niin. Ihan heitetään, mutta laitan vähän parkkiaikaa vielä. Parkkiaikaa sillä aikaa. Mitä tuottaja Koivisto? Niin, mulla tuli tosta itse asiassa kysymys mieleen, että paljon puhuttu siitä, että niinku kunnioitetaanko NRS huomattavasti enemmän niinku tuomareita kuin esimerkiksi SM-liigassa. Ja mäkin mietin tuota juttua, laitavaa sitten parkkiaikaa, niin silleen kun NHL on kuitenkin ihan ammattituomareita ja ne saa siitä ihan hyvää liksaa, niin saa ne pystyy niinku jotenkin keskittyä enemmän tietenkin siihen omaan ammattitaitonsa hiomiseenkin. No varmasti, että totta kai, että jos sulla maksetaan niinku siitä hyvää rahaa, niin totta kai se on niiden työ, niin niillä on ehkä enemmän. Mutta mä oon liigassa pelannut moneen vuoteen, että mä en tiedä mikä tässä, mutta KHL oli sama tyyppinen, että vähän niinku tuomarityönskentely oli vähän eri tavalla kuin NRS, niin kuin sä, ihan niinku sä pystyt luottaa, että ne aina tekee oikeat ratkaisut ja se mistä sä puhut tai huudat, niin se, sun ei tarvi oikein niinku huutaakaan, koska se yleensä on niinku ihan fiksu, tai sitten ne käy kamerasta kattoo tai jotain, että ne osaa sitä niinku vähän paremmin kuin
Jep. Esimerkiksi SM-liigassa mä en voisi kyllä sanoa. Miten niin kuin liigassa niin aika paljon esim. Coachit niin painaa tuomareita alas, niin onko no, NRissä sillä lailla? Painetaan joo, siis sehän on. Kyllä mä toi street hockey turnauksikin käynyt tuossa pelaa, niin, kun, niin siinäkin on niin kun, huutanut itse tuomareille, että ei se lähde mihinkään. Niin kun, että kyllähän coachit aina, niin kun, se tavallaan kuuluu niiden homma, että niin. Jos joku pelaa, niin sitten sä saat sen jäähyn, mutta coachi saa tavallaan tiettyä. Mutta niin, se on urheilu. Se on urheilu. Puhuttiin tuosta A-maajoukkueen debyytistä, niin muistatko, ketä vastaan oli peli ja kenen kanssa pelasit? En muista. Sanoisin ehkä tsekkiä vastaan, voisiko olla. Mä en muista yhtään. Muistatko, kenen kanssa pelasit? Vahalahti. Oliko? Oli. Hyvin muistuu mieleen vielä. No se oli ylimääräinen silloin, en mä muistan. Että senkaan mä ainakin, mutta en mä oikeastaan muuta. 2009 joo. Olisiko ollut. Joo, kyllä. Aikoinaan tämmöinen tarina tuolta taustatyötä tehdessä, niin Karjala-turnaukset olit sanonut sitten pelikavereille, että hei, oli ollut mennyt hyvin pelit tai näin poispäin, niin sä olit ollut, että hei, taisi olla, no Helsingissä tietenkin Karjala-turnaus, että mennään tänään jätket tuota, syömään jotain todella kallista ja parasta viinerleikettä. Niin jengi oli vähän ollut, niin et eikö niitä vaan saa jostain huoltoasemiltaa? No, joo, tai sitten muistan, se ei ihan tolleen mennyt. Eikä? Joku sanoi, niin kuin, tai menikö se niin kuin tuolla joku heitti, että mennään tänään johonkin ravintolaan ja viinerleikin. Sitten mä huusin siihen, että joo, ja sitten ykkösessä oli niin kuin hyvin. 14.90. Niin, siitä se lähti. Ja se on sama kuin, oliko se itse asiassa noin ekat kisat, kun Nummeliinin taisi pelata silloin. Ja siinä oli, ketä siellä oli, Niinimat ja nämä niin kuin, vähän kovempia äijä sillä, ja mä nuorena siinä ja kaikilla oli kalliit kellot ja tiedätkö, NR-statuksella tullut ja sitten mä ajattelin, että perkele, mäkin käyn ostaa kellon sitten. Ja menin siihen kauppakeskukseen ja semmoisen fossiili 199 maksoi sillä tosi hieno kello niin, niin. Ihan niin kuin viimeisen päällä ja sitten illalla lähdin siihen korttirinkin jätkien kanssa pelaan ja sitten tiedätkö, hiot sillä auki ja odottelemaan, kun joku sanoi, että Lexi, onko sulla yksi kello ja sieltä se tuli, että Lexi, täytäisipä sitä kelloa. Ja sanoin, että joo, tossa. Että ihan huikea. Niin kuin, että jätkät otti sitä, että joo, että mistä kindermunasta tämä tuli. Nyt on. En mä sitä käyttänyt enää sit sen jälkeen. Mä tajusin se homma, niin kuin, että että se pitäisi olla todella kalliiksi. Niin, että se piti olla vähän, mutta se oli hienoa, että tommosia tarinoita niin kuin siitä oppii sitten. Eikä silloin mitään väliä, niin kuin, mutta mä yritin vähän niin kuin olla jätkiä mukana. Mullakin on parempi kello. Ihan huikea. Löytyykö tämä kello vielä jostain varastosta vai? En tiedä löytyykö se, mutta jonnekin mä sen kyllä piilotin. Voi se olla jossain. Onko muuten, hei, eikö MM-kisoissa tuo aina jotkut kellot ottelu parhaalle pelaajalle? Kyllä, en ole ikinä saanut. Etkö? Ei, mä oon paras temppari Karjala-turnauksessa. Okei, mitä sit saa? Joku Karjala sixpackin? joku puukon tai jotain. Mulla on semmoinen yksi Suomi-puukko, niin mä en tiedä mistä mä oon semmoisen. Varmaan siitä just saanut. Joo. No noihin liittyy varmaan aika hienoja muistoja. Käydään niitä vielä kohta läpi tuolla myöhemmässä vaiheessa suuraa noita maajoukkojen muistoja, mutta sä oot myös musiikkimiehi. Ja mainitsit tuossa aikaisemmin ton Anssi Salmelan, niin te olette tehnyt siis sen kanssa räppiä joskus. Kyllä, me ollaan sen kämpillä silloin Lahdessa, että toi tämmönen boksi oli ja laitettiin päätä siihen, joku tietokoneohjelma se oli ja siinä vedettiin. Tai Anssi lauloi ja mä olin niinku taustamiehenä, cheerleaderinä siinä. Eli sä olit tuplaajana? Kyllä. Muistitko biisien nimiä ja mistä ne biisit kertoo? Se yksi oli Vittu mun tieltä. Mut se oli ihan niinku, se oli Anssin niinku, että se, mä en tiedä löytyykö mulla niitä enää jossain, mutta toi. Sitten se toinen oli jotain jätkistä tehtiin jotain hauska, niin sitä mä en muista, oliko se joku nimi tai ei. Joo, huikeet. Nähtäisikö sut ehkä uran jälkeen musiikkipiireissä? Sä myös osaat soittaa, siis aina kun näkyy piano, niin sä soitat heti pianolla Venäjän kansallislaulu. Joo, ja siitäkin muutama muukin laulu löytyy niin. Varastossa. Toi piano, sitä mä osaan, mutta rytmi ei oikein, että mä en tiedä musiikki, onko mä niinku siihen, että
seurannut äijääkin tuossa lavalla, ettei mulla niinku se rytmi haju tai taju on vähän niinku se ei oikein lähde. Ei, kyllä se lähtee, mä oon ihan eri mieltä tuossa hommasta. Sit sul myöskin onnistuu DJ-hommat. Sä pystyt, mä oon nähnyt monta kertaa, kun sä pystyt laittamaan jengin tota erittäin hyvää moodia, on sit tilanne no, mikä tahansa. Se joo, mut mulla on nää, se biisivalinta on niinku ehkä kuultu läpi, mutta niinku se syytyttää mua itseä ainakin, että kyllä se lähtee. No se lähtee. Voisitko kuvitella, että sä, kyllä sä osaat tanssikin, mä oon nähnyt sua tanssimaskin. Voisitko miettiä uran jälkeen tätä Tanssii tähtien kanssa -ohjelmaa, osallistumista ehkä? No ihan mielellään. Mä katsoin sitä Haagmanin tuossa, että kyllä se liikkuu yllättävän hyvin, mutta vaimo kyllä sanoi, että ei ole mitään palaa. Että mä veikkaan, niin kuin, sitä mä aina niin kuin, haluan joku Big Brotherin kokeilla, mutta tai selvintiä tai joku, mutta aina tulee kotoa, että sulle ei riitä tuohon. Ja kai se varmaan tuntee mut parhaiten sitten. Halu on kyllä kova, mutta sitten taas. Ai että, huikeeta. Ehkä joku päivä, katsotaan, jos saadaan koton lepyteltyä. Niin. Ja nähtäisiin vielä noissa tosi TV-formaateissa. Kyllä. Jossain yhdessä olisi se Fort Boyard oikeasti hauska setti. No se olisi, oli hauska niin, setti. Semmoinen olisi. No siinä mä kyllä pärjäisin. Sä pärjäisit siinä kyllä ihan ja varmasti. Hei, 2009 lähit Moskovaan. Kyllä, lähdin just tehnyt Pelsun kanssa diili silloin. Se oli ehkä mun ihan hyvä eka niinku semmoinen, että jää vähän jotain taskuunkin. Niinku. Sitten pääsin kisoihin ja sieltä tuli sitten joku Dynamosta, että olisi tämmöinen tarjous. Mä katsoin sitä Dynamon kokoonpanoa, niin siinä oli semmoisia pelureita, että mä ajattelin, että jahas, että tulkkina, kun mä siellä, kun ne U-markkia harjoisin, ne alussa mä puhun ruotsia, että sekö on mun homma. Ja no se rahamäärä, mitä saatiin, niin ei siinä ole oikein vaihtoehto, että siihen lähdettiin. Ja sitten toi sama juttu kävi niin kuin S silloin, että training camp, oliko mulla 9 peliä 17 pistettä. Oho. Ne oli ihan niin kuin, mä venäläiset olin, että mikäs peluri tää niin toi. Mä olin, niin kuin en mä itsekään tiedä. Sitten se kaksi eka peliä, niin mä tein 2 maalia siihen ja sitten mut rullattiin 3. pelissä. Taas joku pieni aivo tärähdy siihen ja sitten oli vähän vaikeampaa ja kuitenkin pääsin takaisin. Pelasin sen mitä pelasin. Siinä oli Hudleri ja Weinhandelin kanssa ja pääsin sitten loppupeleissä niitten kanssa pelaamaan. Uh-huh. Meni ihan hyvin ja sitten Dynamo meni tavallaan niin kuin konkkaan. Joo. Sitten ne pyysi Pietari ja siinä oli aika paljon jätkiä, joka lähti sitten niin kuin meidän omistaja meni sinne ja sitten mä olin, että tai mulla oli sama juttu silloinkin, niin kuin, että mä tarvin, tai toi MVD tuli Dynamo sitten, että ne tarjosi mulle semmoisen kunnon sopimuksen, missä joo, oli jotain, tai virallisesti KHL-sopimus, niin sanotaanko näin, että se mitä oli ennen, niin oli enemmän A4-tyyppinen, ja sitten oli mitä oli joo siinä, niin sit mä tavallaan olin ainoa, joka jäi sinne sitten, että mä olin tyytyväisen siihen, mitä mä sain, ja sitten MVD tuli ja Snarokki tuli siihen ja taas uudet jätkät ja alettiin painaa hommia ja siitä sitten loppuun historia, että siinä meni sitten ihan hyvin. No todellakin. Miten just puhuit, että tuntui, että on alku, että mitä ihmettä, että onko mä tuossa nyt U-markin ja Harjun tulkkina, mutta tämmöinen tarina, kun te olitte ollut tutustumassa sitten Moskovaa ekoja kertoja, olitte lähes takas ja olitte saanut jonkun pienen alkukäteisen sieltä joukkueelta, niin oli, kun tietty summahan saa vaan viedä, niin oliko siinä tullut jotain ongelmia sitten lentokentällä? Siinä ei ollut mulla, tai niin kuin joo, me saatiin siis sulla muutama, ei, mutta mutta joo, tuolla U-markilla oli tullut vähän, mutta no, oli kyllä semmoinen jätkäkin, sillä sanottiin, niin kuin, että kävele sitä vihreä vaan, että älä niin mene sinne punaiseen, koska sitten ne kyselee kaikkia, sä et osaa venäjä, eikä siinä ollut mitään. Se itse asiassa se ei ollut rahasta, se oli ihan niin kuin, se oli enemmän, silloin oli 3 viskipulloa. Okei. Okay. Ja sitten se meni siihen punaiseen. Niin punaista linjaa pitkin. Niin, ja ne otettiin sitä sivuun taas. Tulli, joo. Sitten jouduttiin rupea selvittämään niitä. Ja sittenhän sä olit tulkkina. No sittenhän mä olin jo. Kyllä mä olin tulkkina koko sen vuoden, ja sitten mä asuttiin samassa kämpässä, että aina yössä, ja joka puolella piti tulkata. No niin, sitten nimenomaan asuitte samassa kämpässä, niin mikä homma? Jäätynyt uima-allas? Joo, no mietin nyt 3 jätkää. Niin kun mä oon asunut jossain Lahdessa joku 34, niin yhtäkkiä sulla on 504-4-kerroksinen kämppä siinä uima-altaat, saunat ja uff. Niin, ja mitä me oltiin, joku 20 niin jotain. Niin. No
ei bedattu kertaakaan, ei tehty ruoka aina tilatti, ja sitten se uima-allaskin piti vähän filterit vaihtaa, ja tuli pakkaset, niin ikkunat auki, niin sehän jääty siihen. että ei siinä niinku siitäkin oppi, mutta ei paljon ollut käytössä. No ei varmasti, kun uima-allas on jääs, kyllä mä sytyin tuohon storyin, niin että huhhuh. Mutta teillä on siis joku omakotitalo, semmoinen ihan kunnon mansion. Joo, meillä oli ihan niinku viimeisen päälle sitten. Otettiin, että se oli hieno, kun tavallaan niillä ei ollut niin kuin oikein mitään hajua mistään. Ja itsekin niin kuin eka kerta Moskovassa, että lähellä sitä basaa, missä me reenattiin ja asuttiin. Ja niin. Siitä mä vuokrasin Renault Loganin, niin mä ajoin sillä itse asiassa eka, ei kun joka vuosi mulla oli jo Renault, semmoinen taksit käytti niitä, niin aja. Mä ajoin sillä niin kuin 4 vuotta siinä, ja aina kun lähdet liikkeelle, niin jengi on niin kuin siellä, luulet, että mä oon taksi, että pysäällä siihen. Mutta se oli hieno. Miten sitten olit jossain vaiheessa joku kesä, kun KHL oli tosiaan erilainen liksa kuin sitten Lahdessa ja näin, niin olit tullut tänne koti-Suomeen ja olit sanonut jollekin kaverille, pelikaverille, että hei, lähdet messiin, että me lähdetään tuonne Laakkoselle, niin mä ostan uuden auton nyt, että jotain avoautoa tarttisi. Olitte mennyt Laakkoselle ja olit kysellyt siltä myyjältä, että olisiko jotain avoautoa, ja se oli, että isäkeli, että ei ole avoautoa tässä nyt. Sitten sä olet, no ei, sitten ei varmaan auto oteta ja lähdetty pois, mutta sitten sä olit jonkun ajan päästä tullut sieltä hallille Volkswagen Golfille, joka ei ollut avoauto. Tämä on tätä väriä. Huhut liikkuu. Itä mä en kyllä muista. Ei se mitään. Logani toimi myös golfi. Ai. Mutta sitten tuli tykkikausi 2010-2011. Sä pääsit KHL All-Star-peliin. Joo, se oli just se oli toinen kaus varmaan sitten, kun Snarokki tuli. Ja teillä oli spesiaalisuhde myös Snarokin kanssa, joka on siis toiminut Venäjän maajoukkojen menestynyt valmentaja. Joo, siis se oli hyvä äijä niin kuin kaiken puolen, että se oli vaativa valmentaja ja tavallaan sillä ei meillä mitään niin kuin ohi. Niin, mutta ei meillä mitään kaveri semmoista ollut, mutta, niin. Mutta tavallaan niin kuin, se antoi kovat respektit, se antoi peliaikaa, se antoi niin kuin palautettakin tuli ja reilustikin, niin kuin, että kyllä siinä silloin tällainen niin kuin pelkäs on ja lähtee koppiinkin, mutta niin kuin aina loppupeleissä niin se pelutti, että se on se tärkein. Niin kuin, että siitä me ollaan vieläkin edelleenkin niin kuin soitellaan silloin tällöin, että, ei, niin kuin, että tavallaan se on niin kuin se hyvä puoli tuossa lätkässä, että kaverit aina jää, että ei ole välttämättä niin paljon aikaa kaikkien kanssa, että mulla oli niin kuin Moskova silloin, mä olin kaikki niin kuin dominoin sitä koko niin. Paletti. Mulla oli niin kuin, mä en olisi halunnut lähteä mihinkään, mutta sitten niin. Taas sä lähet ja sitten Torontossa sama juttu, niin kuin jätkät oli, jos pelasit 5 vuotta siinä, niin kuin se tunnet kaikki raflaat ja kyllä. Et aina niinku, et aina pitäisi vaan lähteä pois sit mukavuusalueelta. Mutta se sattuu tavallaan siinä vaiheessa, kun sä teet se jälkikäteen, niin sit jää niinku just tommosia hyviä suhteita sit jonkun kanssa. Minkälainen oli toi KHL All-Star-peli? Ketä kaikki siellä Starboy silloin oli? Mä en muista, mikä näistä on. Mikä vuosi tämä nyt oli. 2010, niin. ensimmäinen All-Star-peli. Oli, en nyt kaikki voi muistaa, tietenkään. Missäköhän se oli se eka. Mulla on itse asiassa kyllä painat siitä seinässä, mutta annas mä mietin nyt. Olisiko se ollut Pietarissa? Oliko? Ihan kiva kaupunki sekin. Mutta oliko se Pietarissa? Mä en ole ihan varma. Pitäisi tietää munkin. Niin, mä en muista, mutta sen silloin ainakin jännitti varmasti, että eka kertaa niin kuin vähän sillä tavalla ottaa, että kuuluuko sä tähän hommaan vai et, ja kovia pelimiehiä. Sitten kun mä lähden sit toisen kerran, niin se oli Bratislavas mun mielestä. Sitten oli jo Kovalchukin kanssa kuvissa ja sitten oli jo niin kuin vähän enemmän. Koska se oli just tämä eka, niin Hasekki mun mielestä pelasi silloin. Niin me oltiin sitten saunassa sit sen kanssa, niin mä kuuntelin sen tarinoita siinä. Että tommonenkin mies istuu tuossa munkaan, niin kuin, tai mä istun sen kanssa. Niin. Että niin kuin Jaageri oli silloin kanssa. Jos ne katsoi sitä listaa, niin siinä on. Mutta just sit taas, kun sä pääset toisen kerran, niin sit se on jo vähän niin kuin helpompaa. Niin sulle tulee jo kodikas olo, että tännehän mä kuulukin. Ja no niin. Ketä nämä uudet junnut täällä? En mä sinne kuuluu, mutta sit tavallaan niin kuin siihen aikaan se ehkä oli, meni, peli meni just niin kuin piti. Ja
No meni todellakin oikeutettu valinta sinne. No sit kauden päätteeksi maailman mestaruus. Yhtäkkiä. Äijä on silleen, tos mitä 10 vuotta niinku mennyt ja sit sä oot maailmanmestari KHL All-Starsissa. Sä oot tullut muutama vuosi sitten kuitenkin vielä muikis. Niin, niin. No se oli hieno. Se oli tavallaan ihan eri tarina sitten, niin kuin, että 3 viikon tuommoinen leiri ja kaikki onnistuu, mutta sitten tavallaan mä olin vaan sivuroolissa siinä, kun siinä oli pelit onnistu niin hyvin, jätket pelasivat kaikki niin hyvin. Mutta sitten pääsi kokemaan ne juhlat, mikä oli ihan huikeeta ja ne muistot, mitä siitä, niin kuin, että siitä pelillisesti niin kuin ei oikein jäänyt mitään. Mä en nyt muista, niin kuin, mä muistan kaikki, ketä oli siinä, mutta niin kuin, että jos nyt jotain tuloksia kysyt, paitsi sekset. Sekset, sen muistaa. Sen mä muistan, mutta kaikki se muut hässäkä, niin se on se, mitä jää. Niin kuin, että eikö se ole jännä? Että silloin saatiin äijäkin niin kuin estraadille, eikö se siitä lähtenyt se värkäsimo? Kyllä, siitä lähti sekin värkäsimo käyntiin siinä, niistä juhlista. Mutta eikö se ole jännä, että sit, kun sä voitat jotain isoa, niin sä muistat jonkun joukkueen kanssa, niin sä muistat kaikki jätkät, nimet ja kasvot heti. Mutta sit sä oot kuitenkin pelannut lukemattomissa eri joukkueissa, missä sä et ole voittanut, niin sieltä ei välttämättä ihan heti tuu apteekin hyllyltä ne kaikki äijät. Niin, no sillain se menee jo. Että kyllä se niinku, totta kai muistaa suurimman osan, mutta silloin jos sä kysyt tietyt vuodet, niinku, että pelasko toi, niin sä et välttämättä, mutta niinku, jos me istutaan alas ja katsotaan se, niin kyllä mä jokaisesta äijästä niinku, voin aina jotain sanoa, että toi on toi, mutta toi muistaa ainakin se 2011, että se on semmoinen, joka jäi mieleen. No millaista ne juhlat oli ja kuinka kauan ne kesti? No mulla ei ollut kovin pitkät, että toi oli silloin niin nössö vielä, että olisiko oli ne kultajuhlat taisi olla. Ja sitten meillä oli seuraava päivänä, oli, itse asiassa tämä on hyvä tarina, me oltiin presidentti, mikä tämä sviitti on siinä, se hotelli. On Kämpis. Ei ollut käyntiä. Mikä presidentti? Sokos Hotel presidentti. No just se. Joo, siellä sviitti. Niin, että en tiedä, miksi mä nimet mainitan, mutta kuitenkin meidän joukkueen kapteeni. Että se oli siinä, pyöritti sitä palettia ja sitten se sanoi, että me ei liikuta mihinkään niin kuin ilman limusiinia. Niin kuin, että se on pommin varma. Sitten mä olin, että no, siinä menee niin kauan ja sitten soitti ja sitten sinä sanoit, että 2 tuntia menee, kun pitäisi teippaa ne maailmanmestarit siihen. No siinä venattiin ja pelattiin mitä korttia tai jauhettiin paskaa. Ja sitten tuli soitto, että limusiini on siinä pihassa ja mentiin sitä alas, niin mentiin siihen Henry Pubin sillä limusiinilla, se 100 metriä. Siinä valitettu, että selvä peli, että tässä käy. Sitten me oltiin jossain baarikärpäisessä tai jotain, mä lähdin jo silloin samana iltana sitten. Mä asun Lahdessa silloin, että mä lähdin sitten himaan ja jätkillä oli mennyt vähän pidempi. Mutta olihan ne tietysti aina viikonloppuisin oli joku pieni juhla sitten. Joo. Mihin veit sitten, kun jokainen sai ton pokaalin, niin oliko sun... Mä vein sen uuteen Karlbyyn. Siellähän oli ihan niinku ihmisiä katsomassa sitä, eikö sulla aika paljonkin? Joo, siinä oli tori täynnä. Niin, onko tori nimi Leo Komarov tori? Ei ole. Mä en tiedä, kuinka paljon siellä mahtuu, mutta... No täynnä se oli. Niin, mutta niin, siinä on... Nyt olisi varmaan vähän erilaiset bileet, niin kuin saisi vähän, että siihen oli nuori ja piti vähän nopeasti kaikki hoitaa, mutta oli ihan hyvät juhlat. Se on pääasia. Mitä Suomen maajoukkue ja paita sulle niin kuin merkitsi? No siis, onhan se kunnia tietysti, niin kuin, että siis, hieno asia, niin kuin sä katsot pikkupoikana, sama mikä maajoukkue tai mikä laji se on, niin kuin, että onko se fudista tai sähly tai... Sä pääset tavallaan niinku siihen, tai sinä vuonna tavallaan niinku parhaiten pelaajien kanssa pelaa. Ja sit sulla saa oma voittaa, niinku, että se on niinku ollut se varmaan se niinku isoin asia. Mä muistan, että vietiin esimerkiksi se pokaali tuonne Tallinnaan. Mä vein niin, Kanadamalia ja sä kyllä. Veit M-pokaali. Se oli iso juttu kanssa tuonne Eestin kiekkoilulle niille ihmisille siellä. Kyllä. Se oli hyvä reissu kanssa. Silloinkaan me ei osattu oikein juhlia vielä. Ei niin. Mulla oli ei. Kauhean darra ainakin itsellä silloin. Hän ei ole kyllä osa, mutta... Mutta millaisia reissuja nämä maajoukkuja? Sanoit, että sä tykkäät olla pukukopissa, sulle niin kuin on siistejä. Noin reissut voisi kuvitella, että noin maajoukkujen reissut, ainakin alkuun, toki nyt kun tulee ikää näin, niin on kuluttavia myös kropalle ja ehkä vie pois sitä niin kuin myöskin sun niin kuin työpaikalla toimista tuolla NHL:ssä noin pitkät maajoukkujen reissut kauden jälkeen, mutta
Mitä noi reissut? Mikä on ollut paras tommonen MM-kisareissu? No paras reissu varmaan. Maailmanmestaruus, joo, mutta niinku. No joo, siis se on varmaan ollut hienoin niinku sillä, mutta siis nimenomaan noi reissut, tai kaikki MM-turnaukset on ollut huikeat, että siinä on jokaisessa turnauksessa oma tarinansa. Että vähän on välillä mennyt paremmin, vähän huonommin, mutta niinku ne jätket, jotka on siinä pelannut, saanut niinku tosi hyvät kaverit. Jotkut niistä muiden kanssa ollut niinku tekemisissä silloin tällä ja parhaat coachit tavallaan, mikä on ollut saatavilla. Ja, mutta paras reissu oli varmaan mun osaltani ainakin Pietari ja, tai Hauskin, mä tiedän niinku paras, mutta Pietari Moskova niinku tavallaan, mä kuitenkin puhun venäjää. Niinku näytit sä suomipojille sille, että tälleen homma toimii sitten? No oikeastaan. Mä näytin sitten jossain vaiheessa kyllä. Niin. Sanoin, että sopivassa ajankohdassa. Niin, että toi. Sitten siinä yksi äijäkin meni hukkaan jossain vaiheessa, se oli meni niin kuin se on semmoista, että mutta oli ihan tommosia tarinoita, ne jää aina mieleen, että kun se on kuitenkin niin lyhyt aika, se on vähän sama kuin tämä kupla, että tavallaan sä muistat se ikuisesti, että kun sä oot niin lähellä kaikkien kanssa niin kuin siinä samassa. Siellä ei pääse karkuun, niin kuin mainitsit aikaisemmin tuossa. Niin. Kuka on paras joukkuekaveri tuolta maajoukkuepiireistä? Ketä voisit, tai voit parikin nimetä? No varmaan Granlundin Mikki on niinku, se on varmaan jäänyt ainakin, ja Pihlströmi, Antti, semmosia kenen kanssa on ehkä niinku enemmän tekemistä sun, just niin. Jore, mitä ne Jore, onko se nyt pelannut muutaman pelin? Voiko sitä nyt ihan maajoukkojen mieheksi sanoa, mutta kuulostaa tota, Savinaiset, niinku tietysti nämä kaverit siitä melkein on niinku saanut, koska niinku onko mun Jalasvaara ollut tota Dynamo-aikana sitten niin kuin enemmän monen suomalaisten kanssa oikein pelannut, että se tommosia. Niin. Onko sulla NHL:ssä nyt, okei okay, mainitsit Otto Koivula, mutta hänkään ei ollut koko ajan pelaavassa kokoonpanossa, niin sulla ei oikein ollut ketään Suomia jää? No ei, meillä oli Gibson, oli Farmissa. Joo. Ja sitten, no Torontos Kassu tuli sitten jossain vaiheessa. Joo, totta. Entäs paras joukkuekaveri seurajoukkueessa? Sivutaan vähän aihetta tuosta maajoukkueesta. No, niin kuin all time vai nyt? All time. Mainitsit Janne Jalasvaara. No, Jallu varmaan. Jallu pelasti Dynamossa. Jallu, joo. Ja sitten varmaan Dion Fanuffi, mä sanoin niin kuin mä sen kanssa vielä. Phil Kessel. Varmaan Nazem Kadri. Se on niin kuin samantyyppinen kuin meikäläinen. Niin. Se ei ole ihan niin kuin fiksummassa päästä, mutta tommoisen niin kuin hyviä äijiä. Niin kuin, meidän äijiä. Mutta sitten taas on paljon niin kuin ystäviä, mitä voisi laittaa tuohon, mutta ei ole vaan niin kuin ollut enää aikaa. Tai niin kuin, totta kai. Et soitella silloin tällöin, mutta ei ole enää ihan niin paljon. No, mutta mä sanon vaan sen, että kyllä se sitä ehtii uran jälkeen sit ottaa uudestaan yhteyttä. Kaikki jatkuu samasta pisteestä, niin. Mihin ne on jäänytkin. Et sitä ei, kyllä. Sitä tiedän tunteen, kun tuntuu, että ei ole aikaa ja kaverit odottaa tavallaan. Mutta kyllä se joskus se aika taas tulee, kun niillekin on enemmän aikaa. No just näin. Mites tuommoinen maailmanmestaruus, niin vaikuttiko se suhun jotenkin ihmisenä? Aloitko käveleen niin pilviä yläpuolella? Ei. Vähän. No ei, siis ei missään nimessä. Oli hieno, niin kuin, hieno aika silloin, mutta sit siitä tavallaan sen oli sillä, että okei, että ensi vuonna voitetaan taas. Ja sitten, että se olikin näin helppo periaatteessa sillä, niin kuin, ja sitten se on ollutkin yllättävän vaikea. No nyt ne voitti sitten, oliko se viime vuonna vai miten se? Joo, 2019, joo. Niin, että ei se tule ihan joka vuosi. Niin, no ei tosiaankaan. Mutta eli sulle ei niinku tullut maha täyteen, liian täyteen. Tai sulle ei lähtenyt taju siitä mestaruudesta, että se vähän niinku toi kebabrulla, siitä lähtee nälkä, mutta ei taju. No niin, no se oli hyvä toi kebab, joo, tuottaa kaksikin, mutta toi. Voit siis ottaa lisää niitä, kun alut. Joo. Saat himaakin. No, mä otan ihan mielellä. Mutta ei nyt täyteen missään nimessä, mutta oli se hieno, niinku, että et kerrankin niinku voittaa jotain, mutta sitten tuli sit tavallaan, mä voitin se KHL-mestaruuden sitten sen jälkeen, että onhan niitä nyt voittanut. Näin ei kai, mutta sillä tavalla, niinku, että se on niinku hieno, että kun sä voitat jotain, niin se tavallaan, niinku, kun se ei tuu joka vuosi. Nyt se olisi ollut taas niinku, tavallaan meillä tänä vuonna sauma niinku voittaa, mutta sitten silti meillä ei ollut lähelläkään niin kuin periaatteessa. Siinä on silti niin kuin se 6 peli tavallaan vielä. Me oltiin, niin kuin, mitä olisi pitänyt voittaa. Yep. Ja me voitettiin 10 peliä vai mitä se nyt menee. Niin kuin, että se,
Että sitten kun sä voitat, sitten sä vasta tajut se, että okei, tää olikin ihan nice. Jep. Mutta miten tommonen, voiko, kun sä voitit kuitenkin maailmanmestaruuden heti seuraavan vuotena KHL-mestaruuden, niin koiko se, että siitä tuli niinku paineita jossain vaiheessa, että okei, nyt tässä pitää voittaa taas uudestaan ensi vuonna? Vai antoiko se vaan lisäenergiaa sulle? No, sekä että. Niin kuin, että ei se nyt ehkä paineita, mutta sillä tavalla totta kai seuraa odottaa enemmän, niin kuin, että ei se niin kuin mun tyyli millään tavoin, mutta sä tiedät ne paineet, se on sama kuin viime vuonna me päästiin playoffeihin ja tänä vuonna oli semmoinen, okay, että pitäisi vielä parempi mennä ja sitten ensi vuonna pitäisi vielä mennä, niin kuin, että semmoisia, niin kuin, onko ne sitten paineet vai vaatimukset, mikä se nyt on. Ja sitten taas, jos moitin se KHL-mestaruus heti kisoihin, että tavallaan niin. Mä olin yksi yö niin kuin Moskovassa, niin kuin se mitä ne hittiin niin kuin juhlittiin muutamassa tunnissa, sitten se meni ohi. Ai sä et kerännyt kuin yhden yön. Mä olin just tullut siihen, että kun voititte sitten 2012 keväällä Gagarin Cupit, niin millaiset bailut oli, no, mutta se, ei kerännyt kauheasti ole siellä. Ei, meidän seiskapeli oli Omskissa, me lähdettiin sitten koneella ja mä taisin lähteä sitten johonkin vielä. Meillä oli jotain pippaloita jossain. Meni niin kuin aamu asti ja sitten seuraavaksi tulin himaan sitten päivällä pakkasin ja mä lähdin illalla sitten Suomeen jo. Tai mihin okay. Lähdinkö mä suoraan kisoihin johonkin. Se oli varmaan siihen aikaan, että tein sen. Sitten meillä oli kuukausi sitten niin kuin päiväksi, mentiin sitten Moskovan joukkueen kanssa. Okei. Okay. Onko sulla pormestari avaimet sinne Moskovaan? Ei jo, ei jo. Mutta siihen aikaan oli kyllä muutama paikka löytyy sille, että pääsi kyllä niin kuin ihan vapaasti kävellä. Kyllä varmaan. Ei enää löydy vai? No en mä tiedä. Siis. Käytin itse asiassa nyt Fudiksi MM-kisoissa käytin Granlundin kanssa käymässä, mutta toi ei sitä nyt, se on niin iso kaupunki, että ei ne nyt sillä lailla tunnistaa, mutta kyllä nyt pari puhelinsoittoa, niin se järjestyy. Isä, niin kuin pitääkin. No huippukausi siellä, taas MM-kisoihin, sitten Toronto. Joo, se oli se on mun unelma tavallaan, mutta varattiin silloin joskus sinne ja vähän niin kuin jokaisella varmaan lätkäjällä, että sä olet pelata NRissä, niin se on niin kuin, ja mä tiesin, että mulla nyt on semmoinen sauma, yksi peli pitäisi saada jotenkin niin kuin väännetty. Sitten mulla oli hyvä diili vielä KHL silloin, että mä otin sen ruukidiili NRi. Sitten tuli lakkokaus tietysti mun tuurilla, niin mä tulin vielä takas pelaa muutamaksi kuukaudeksi. Peli kulki? No niin, mä pelasin farmissa oli muutama peli, kun mä vähän odottelin sitä päätöstä siinä. Sitten mä tulin, niin kuin, no se oli just silloin, kun mä pelasin Ovechkinin ja Bäckströmin kanssa sitten Dynamossa. Että oli tavallaan niin kuin ihan hieno pieni vaihtelu siinä muutamaksi kuukaudeksi. Sitten kun mä lähdin NRiin, niin mä sain sen ekan peli siinä ja olihan se sitten taas ihan niin kuin, se on eri elämä. Et Montreali vastaa vielä niinku vieraissa. Niin kun sä tavallaan niinku tottunut siihen, että liiga on nätti, että meet johonkin Lappeenrantaan pelaa hallin täynnä. Niinku, että, ei se tää, niin nätti. No, mutta ei. Kyllä. Että sä meet johonkin KHL ja matkustat jossain Moskovassa tai meet jonnekin Pietari pelaa, näet vähän isompia valoja, mutta sitten taas kun sä meet tuohon NRiin, niin se on ihan niinku yö ja päivä. Että se on puvut päällä, niin kuin oma lentokone ja menin siihen Ritz-Carltonin Montrealissa, niin ei ollut vessapaperi, niin mä ajattelin, että mikäs tämä homma on, niin kuin oma huone siinä, niin nappula painat vaan, niin se pyyhkii siinä, tai se automaattisesti, se tiedätkö semmoisia. Tämä maailma tämä on. Ja niin kuin, ei tarvii edes omaa pyllyä itse pyyhkiä. No, se oli vaan se yksi hotelli. Hyvä vertauskuva noin, tavallaan siihen, että. No, mutta se oli niin kuin. Joo, että nyt ollaan jossain maailmassa, missä ei olisi Leopoika aikaisemmin ollut. Niin, ja sitten Toronto on nyt kaupunkina ja joukkueena, se on ihan eri planeetalla sitten taas, että se on niin organisaationa. Tai mitä ne fanit taas on, niin kuin uskonto siinä, niin. että sillä se oli hieno kokeilla sitäkin. Aika älytön eka matsi vielä pelata. Oli, joo, siis se on hienoja niin kuin tommosia, mutta sitten taas kun muistatko yhtään sitä tunnetta, kun sä niin kuin tiesit, okei, tai kun mennään peliin jäälle, että sä tuut siitä niin kuin luukusta ulos, olit silleen, fuck, I made it. No en mä nyt ehkä ihan sillä ollut, mutta kun mä en nyt ole niin iso lätkäfani kuitenkin, mutta mä olin kyllä niin kuin jossain vaiheessa, että okei, tässä tätä on, niin kuin, että on tää hieno.
Sitten sä sait yksi peli, niin kuin, että meillä ei ollut vielä silloin treeninkämppi, koska mentiin suoraan sitten. Joo, pelaamaan. Niin mä olin, että no, tää on aika nätti. Ja sitten tavallaan niin kuin, sit yhtäkkiä on kuukausi mennyt, sulla on 15 peliä, ja sitten kausi onkin ohi, sä oot pelannut yhden kauden siinä, ja sitten ollaan taas, että niin kuin, että mutta sitten siinä kävi mitä kävikin, niin että mä menin sitten takaisin Venäjälle. Joo, mutta muistatko, että ennen kuin mennään siihen, niin ruukibileet, oliko sulla? Ei ollut. Ei sä ollut, tullut? Ei ollut silloin, mutta sitten oli sen jälkeen kuitenkin. Että on ollut, joo. Millaiset oli ja paljon sulla oli henkilökohtainen lasku? Mä en muista paljon, mutta olisiko se perus, mitä se nyt 5-10 tonni siinä nyt on. Niin kuin, se riippuu vähän mitä äijästä. Tai niin kuin monta äijää sitten loput maksetaan sitten. Onko siinä joku limitti, että jonka yli ei tavallaan mennä, että ei joo, siinä on, joo, siis ei siinä niinku, siis totta kai se on isoja rahoja, mutta ei siinä niinku mitään vanhaa aikoja ollut, niinku, että nykyään se menee, koska nyt niillä on joku 5 tonnia per naama nyt tullut. Mutta jonkun vitsin piti kertoa siinä. Ja sä et jäätynyt siihen? Hei, mä itse asiassa vedin ihan hyvä, mä vedin no kerro mullekin. Joo, mä vedin mä kysyn niinku, että kuka, jos Kesseli tai Dion Phaneuf hyppää siihen tovenrista alas. Ja kumpi tulee niin kuin ekana? Sitten mä olin, että I don't give a fuck. Tajusitko sitä? Tajus. Ja siitä saatiin hyvät naurut. Niin kuin, ja tommosen, icebreaker, niin kuin, että todella kova. Mutta niitä on niin kuin, niin siitä sitten lähti. Joo. Miten muistat, puhuttiin aikaisemmin noista pukukoppijäynnistä tai tommonen. Oliko siellä vielä shoe checki? Oli, se on vielä edelleen. Se on edelleen voimissaan. Et nykyään se tuntuu vaan, että ne on niin peloissa nämä nuoret, vai? Nuoret, kun joutuisit. Mä joudun itse laittaa se kengä siihen, teikkää se mulle sitten. Niin se. Mutta niistä on ollut hyviä tarinoita. Kyllä mä en itse nähnyt, mutta just jollekin niin on tullut ihan kunnon myllytkin, kun joku ei vaan tykkää siitä. Mutta joo. Suu-checki siis kerrotaan kaikille kuulijoille, että kun ollaan vaikka joukkueen kanssa jossain illallistamassa, niin joku menee pöydältä ja laittaa yleensä ketsuppia sun kengän päälle ja sitten joku kilistää. Kyllä. Ja sitten kaikkien pitää tarkistaa, että onko tullut oman kengän päälle. Kyllä muakin kiristää sitten mun fresseille, vihreille, tiedätkö, stifloille tulisi ketsuppia ja sitten mun pitäisi esittää siinä jotain. Mutta mun mielestä on ihan makea kulttuuri juttu sillä lailla, että se elää siellä. Se kuuluu siihen hommaan. Miten toi pukukoppijäynnöt, onko sulle tehty jotain pahaa, ootko todistanut jotain makeita hommaa? Onko se vähenemään päin vai edelleen tapahtuu? No ei se nyt oikein enää niin kuin sillä tavalla. Tai en ole itse kiinnittänyt huomioon, että kyllä on tehty varmasti monestikin, mutta mäkin olen tehnyt. Niin kuin yleensä mä teen kai, että mulla tulee niin kuin tulee takaisin. Se väsyneny, mitä mä teen noille aina, on se joku kahvimuki kypärän alle ja teekö se remmi sillä, kun sä tiedät, että se vetää se viimeisenä ja se tippuu niin kuin kaikki siihen valkoisen paidan päälle, niin kun se menee jäälle. Tai aina toimiva. Niin, semmoisia, mitä toimii aina tai mitä ne otat jonkun. No se, sitä mä teen aika paljon itse asiassa. Jos joku jättää puhelimeen, niin kun ne menee saunaan tai jotain, kun nykyään jokainen käyttää puhelinta ihan sama, missä me ollaan. Joo. Niin mä otan sitten eri kropan osasta sit jonkun kuvan. Ja sitten tavallaan jätän se siihen, niin ja sitten kun se menee himaan ja katsoo lapsen kanssa tai jotain vaimon kanssa kuviin, niin sitten se aina tulee siihen, että sitten tulee yleensä soitto, että Leksa, että mitä vittua. Niin, että se on ollut semmoinen hauska. Niin kuin, että joo, toi on hauska, koska sit kuvahan pystyy ottaa ilman koodia. Joo, just näin. Ja siis joskus otetaan tiedäks, joku 500 kuvaa siihen, niin, kuin niin paljon kuin vaan lähtee. Ja siinä menee aikaa jo poistaakin. Kyllä, mutta tommosia niin kuin pieniä jääniä. Ja niin, jäänistä puheen. Haluatko sä itse kertoa tätä vai? Nyt kun me ollaan tässä näin. Se on mun bravuri. Ai ai, kerro sä siis olympiavatsatreenistä puhutaan. Kyllä. Eli mä oon siis mennyt tähän, nyt kuulet tuottaa säkin eka kerran tähän jäynään. Niin, me oltiin Malagassa yhdessä polttarissa ja sitten kun tietyllä ihmisellä on kovat vatsaliikkeet tai niinku vatsalihakset, äijällähän on niinku vatsa kunnossa ja sitten mä ajattelin siinä tilassa, että tämä on ihan hauska juttu ja Granlundin veljekset tiesi jo, mitä mä tarkoitin sillä ja nyt mä näytän niille eka, ne menee makuille ja mä laitan pyyhettä siellä pään eteen ja
Sitten mä sanoin, että et varmaan pysty nousemaan siitä. Sitten mä päästään irti, niin nousee niin nopeasti. Sitten märkä huuta jostain siinä. Eikö on nähnyt nää? Veli, kato mun vatsalihakset. Et vaan, että märkästyy sitä näyttää. Niin. Sitten se meni siihen makaan ja oliko se Mikke pitää sitten pyyhestä kiinni. Ja silmät on siis peitetty tuossa. Niinku, silmät on peitetty. Että sä et näe, että mihin sä niinku vedät sen vatsalihaksen niin sanotusti. Sitten mä menin niinku sen, siihen päälle tavallaan housut alas ja ne päästään se pyyhkä irti ja sitten määrä nenä osuu sitten. Pelisilmään. Kummin päin seistää siihen? No sillä, että se osuu niinku. Suoraan pelisilmään päädellä niin sanotusti noustaan siitä olympiavatsaliikkeestä. No, menin tähän jäydä kyllä. Että sitä tehdään nuorille jonkun verran. Onko sen takia sulla on se Uncle Leo lempinimi? Nuorille setä tekee pelisilmätemppuja nuorille. Ei, mä en tiedä mistä se. Se on jostain tullut ja se on jäänyt kyllä, että niinku, mutta ei ole siitä kyllä. Kiitos siitä, se on ollut hyvä. Mutkin on saatu yllätetty pahasti. Oho. Kyllä mua kiristi sen jälkeen aika paljon, mutta hyvin se, hyvin mä otin sitten vastaa. Pitää välillä ottaa vastaan, että saa tehdä taas. Just näin. Mutta sen kauden jälkeen, kun olit tosiaan saanut ne NR-pelit vyölles, niin siirryt takaisin KHL. Joo, siinä oli mikä siinä nyt oli, suuri syy oli tietysti sopimustilanne. Et mä pyysin jonkun verran Torontosta, mutta niillä ei ollut silloin, siinä ei ollut mikään iso, mutta ei ollut varaa tai tilaa tai mitä se nyt sanotaan siihen. Ja sitten Dynamo löi sitten kättä taskuun sitten, että oli niin kuin, niin, että pystyi mennä sitten. Kyllä. Ei ollut niin kuin, olympiavuosi oli ja sekin mä tiesin tavallaan, että niin kuin peliaikaa pitäisi saada vähän enemmän. Että oliko se sulla ihan selkeästi tavoitteena, että sä haluat Suomen maajoukkueen kanssa pelata olympialaisissa siinä vuonna? Oli joo. Siis mä en tiedä, olisiko mä päässyt Torontossa tietysti, niin kuin, mutta se mitä mä pelasin joku 9-12 minuuttia siinä, kun mä Dynamos pelasin taas 17-20 minuuttia, niin siinä oli iso ero. No jep. Ja sitten tavallaan mä olin saanut se mun NHL-peli. Mä tiesin tavallaan, mikä se on, että mulla ei ollut niin kuin sillain henkisesti niin kuin vaikea lähteä. Mä lähdin niin kuin takas sillä toivolla, että mä pääsen vielä niin kuin NHL. Mutta jos vähän niin kuin tiesitkin ehkä, että sä pääsit jollain tasolla. Luotit no, siihen. Niin, luotit enemmänkin niin, siihen. Niin, mä olin ainakin käynyt siinä. Niin. Sillain niin kuin, ja sitten mun meni ihan hyvin se kausi ja sitten yhtäkkiä sit ollaan taas 4 vuoden lapulla Torontossa. No se meni hyvin, sä olit taas nimenomaan All-Star-pelissä. Ei, oliko se niin? No, oli. No niin. Taas kerran. Niin. Mut se oli hyvä vuosi kaiken puolen, että sit pääsin niinku olympialaisten pelaajia. Niinku se meni ihan hyvin ja sit sai hyvän lapun sitten NHL. No jep. Toi, mitä muistaa olympialaisista? Olympia pronssi tuli kuitenkin. No joo, se oli huikea tapahtuma kaiken puolen, että olympialaiset on olympialaiset. Mm. Se ei ole niin kuin sä et voi MM-kisoja tai mitään vaan niin kuin siihen vertaan. Siinä on niin kuin kaikki parhaat pelaajat ja tavallaan kaikki muut urheilulajat. Että se on niin kuin, sä oot siinä ytimessä ja näet se, niin kuin, se koko. Ei siinä nyt mikään, niin kuin, ei se nyt nätti ole, koska kämpät on eri tavalla kaikki, mutta siinä on niin kuin se Suomi-talo ja näet muita urheilijoita niin kuin koko se hässäkkä. Että sä oot sen kerran nähnyt, niin se oli hieno. No ehdottomasti. Onko yksi suura tähtihetki toi olympialaisista? On varmasti joo. Ja sitten vielä niinku siitä, kun tuli pronssi, niin kuin sekin auttaa. Kyllä. Et ole vielä ottanut olympiarenkaita tatuoinniksi? Ei mulla ole yhtään tatuointia. Tuleeko joskus? En tiedä. Toivottavasti. Tässä on lupa. Niin, siihenkin pitää oikein kotoa lupaa. Ja sitten vielä MM-hopeakauden päätteeksi. Ihan ok kausi. Kyllä. Se oli siihen, niinku, siihen kun olisi voittanut, niin se olisi ollut ihan uskomaton. Sitten tavallaan niin kuin se lähtökohdat, mitä meillä oli paljon ensikertalaisia silloin. Ja se oli vähän huono, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, se koko lohko, niin kuin ne alkupelit oli vähän tahmeet, mutta sitten lopputulos oli ihan hyvä. No jep. Tuosta KHL All-Stars-pelissä, niin sä puhuit Jaagerista aiemmin, niin minkälainen ja Jaager on? No, se vieläkin eri painaa he. Niin, siinä on niinku ihme äijä. No kyllä. Että näin, niin pelaako Leo Komarov vielä ammattilaisen 40, mitä se on, 7-vuotiaana? No,
En tiedä, toivottavasti. Ei, näin kai, mutta ei se niinku, siinä on, ei kovin moni tommosia niinku no, pysty. Ensinnäkin sun pitäisi niinku rakastaa sitä lajia niin paljon. Mm. Ja kaikki sivukeikat, niinku, pitäisi olla sukoillaan, loukkaantumiset ja kaikki, mutta se siitä ajas, niinku, ei ole, se on legenda kanssa, niinku, että sarja kuin sarja. Lisäksi. No niin, no, mä oon niinku ihan köyhän miehen siihen verrattuna, mutta tommosia niinku, se on hienoa vaan katsoa, että miten se on pelannut. Mm. Se on pelannut silloin jo, niin kuin me ollaan oltu hiekkalaatikossa. Kyllä. Niin kuin, tavallaan sillä ja sitten se pelaa edelleenkin. Niin kuin, et, eihän se nyt sama pelaaja ole, mutta kuitenkin. Jep. Minkälainen äijä? Sä pääsit tutustumaan. Sekin on korttimiehi. Se on joo, korttimiehi kanssa. Sitä mä en nyt tunne niin hyvin kuitenkaan, mutta muutama kerran nähty oltu samoissa paikoissa, että hyvä. Hyvä äijä. Hyviä tarinoita. Kuka paras jääkiekkoilu, kenen kanssa olet pelannut samassa jengissä? Saisin varmaan Ovechkin tai Selän. Mm. Ihan ok nimi. Niin, että siinä on varmaan Ovechkin tietysti, kun sillä on nyt nämä maalit. Niin kuin, niin. Se on, niin kuin, mutta sitten Teemu kanssa on, niin kuin, se on mikä on. Niin, se on Teemu Selän. Niin. Ketä on paras pelaaja, ketä vastaan olet pelannut? No varmaan joku näistä nyt, mikä on siinä nyt on. Nämä McDavidit ja nämä nykyään. Niin, Crosbyt ja nämä, mutta... Pystyykö sitä vertailemaan Crosby ja McDavid? Kumpi on niinku parempi? Pystyykö siihen? No kai siellä pystyy. Kai se McDavid on nuorempi, samanlainen versio, mutta niin. Sitten taas Crosby on ehkä enemmän niinku koko kentän niinku tasaisempi ehkä. Niinku. Ja sitten se, miten se on tehnyt sitä... ura tasaisesti joka vuosi sama juttu, voittanut pyttyjä, että sillä ehkä pystyy sanoa, että se on okei, että se on vähän parempi, mutta sitten kyllä se McDavid varmaan aika samoissa tasoissa ehkä on mennyt ohi niin kuin, tavallaan niin kuin pelillisesti. Mm, kyllä. Se no, vielä aika. On voittanut vielä mitään. Kyllä. Tota, no sitten on huikea olympiavuoden ja Kohl All-Star MMHP jälkeen lähit sitten lapulla, hyvällä lapulla tuonne Torontoon. Kiekkohullu kaupunki, eka kaus siinä, sen jälkeen A-rinnassa, aika älytöntä. Joo, joo, siitä oli toi. Se lähti pikkuhiljaa rakentumaan, sitten eka vuosi lähti ihan hyvin. Itse asiassa Ovechkin niin veti mulle silloin aivotärähdyksen. Ai veti? Monta aivotärähdystä sulla on ollut ura-aikana? Olisiko 3 vai 4, semmoista lieviä. Joo, ei ole semmoista niinku todella pahaa. No ei, ei, ettei nyt mitään. Kyllä se nyt aina kestää nyt. Mm. Palautuu, mutta nythän ne tietää enemmän niistä. Niinpä. Että, mutta ei ole mitään semmoista. Sitten se, oliko se eka kaus sitten, ei mennyt ihan nappiin. Toinen kaus, niin Babcock tuli, Lamorelli tuli siihen. Sitten se ei mennyt ihan nappiin sekään. Mutta sitten 2015-2016 oli sun tykkikausi. Joo, se oli... Se meni hyvin, pääsi pelaamaan vähän eri roolissa, että niin kuin enemmän hyökkäys tota, pelaamista ja niin kuin sai YV-vastuuta, sai paljon, niin kuin, vähän saman kuin mulla oli Dynamo sillä, että tavallaan niin kuin se nousi sitten taas, että kyllähän niin kuin jokainen osaa puolustaa tai pelaa jarrus, mutta sitten taas niin kuin siinä oli mielenkiintoinen, niin kuin hauska tavallaan, kun sai vähän vastuuta ja tulosta ja joukkueena se ei mennyt ihan nappiin, mutta itsellä niin kuin se oli ihan hauska. Miten toi Toronto, se on ihan älytön kiekkohullu kaupunki, pystyykö se liikkuu rauhassa siellä? Kun sanoit, että se on uskonto siinä niin kuin kaupungissa. Niin, kyllä siinä nyt pystyy, ettei siinä niin kuin, jengihän tunnistaa, mutta siinä on niin kuin, se ero ehkä, niin kuin, kun sä siellä oot, meet jonnekin baarin tai kahvilla, niin ihmiset tulee kysyä, että voidaanko me ottaa kuvaa, tai että jos sä kävelet lapsen kanssa kadulla, niin ne ei välttämättä tuu siihen häiritseä sua, että ne antaa ne ja ymmärtää sen. Niin kuin, ehkä. Siellä on ehkä niin kauan ollut näitä staroja, että ne... Niin, mutta onhan se niin kuin, kyllähän jengin tunnistaa, että kyllä sä niin kuin heti näytät päät, mutta sillä niin kuin tuntuu välillä, että kun sä mietit jossain Suomessa, niin heti on joku ottamassa kuvaa jostain, että sä näet vähän semmoista niin kuin... Salaa. Niin, ja se, että on jossain keskustelupalsta tai jotain, että jätkä kävi hakemaan kaljaa tai teki jotain tuommoisia ihan niin kuin turhia, minkä tuolla on tavallaan ihan niin kuin normaali. Että, joo. Tai jonkun... pelin jälkeen oot jossain raflassa ja juot vähän viiniä, niin kuin, että se on semmoista. Mm.
kun täällä sitä katsotaan ehkä vähän eri tavalla. No täällähän katsotaan, jos sä otat viinipeliä, että sä oot umpi juoppu alkoholisoitunut lätkäpelaaja tyylisesti. No sä asu, siellähän vilisee maailman tähti ja sulla on myös muistaakseni sun Instagramista löytyy yhteiskuva, oliko se Adam Sandlerin kanssa? Joo, se on mun suosikki näyttelijä itse asiassa. No, oliko se vaan randomisti kadulla vastaan vai miten tää tapahtui? Joo, me oltiin jossain nykis. Peli oli samassa hotellissa ja sit sattui asua ja se tuli sillä, mitä se nyt oli, shortsit jalassa niin kuin sillä aina on, ja talvikengät, joku talvirotsi ja sit jätkät näki sen ja sit pyydettiin kuvaa sitten. Joo, tiesikö se, ketä te ootte? No se ties Toronto, ei se, niin. Ei se meitsille, niin. Ettei, mutta se on vissin lätkäfani. No monessa leffassa sillä on ollut ainakin jonkun jengin paita päällä, ellei jopa Toronton paita aina. Niin, en tiedä. Joo. Oliko sit sä asuit, niin asuiko sun yläkerrassa, oliko se Bieberi vai The Weekendi? Weekendi asui yläkerrassa, joo. No huhhuh. Et se on niinku, no silloin vaimo sen nyt tunnisti, en mä nyt. Niin. Siihen se oli just kun se alkoi niin nousee niinku mä muutaman kerran hississä niinku. Joo. Tän jälkikäteen totta kai se olisi ehkä vähän eri tavalla, mutta ei silloin niinku tunnista. Meillä oli se paljon korisäjiä asuu kanssa samassa talossa ja Bautista se baseball-peluri, niin kuin, et, mutta sitten jotenkin sä totut siihen kanssa, niin kuin, kun ei, en mua niin kuin kiinnosta, olis mä nyt Suomen niin. Legendan kanssa, Märkä Simon kanssa, näin, et, aivan. Et se menee vähän sillä tavalla. Niin, että... niin, kyllä, mutta miten oliks tämmönen tarina, että sulla oli, siellä oli ollut jotkut hullut bileet joku kerta yläkerrassa, olit soittanut siinä alakertaan, että hei, oli, joo. Sulla oli peli seuraavan päivän. Joo, oli peli ja kauhea meteli kuului ja noin bilispallot tippuu aina siitä. Ja sitten mä soitin kerran, että Leksa täällä, että huomenna iso peli, että saisiko jotenkin, niin kuin, että joo, että me soitetaan. Ja sitten se vaan jatkui, soitin taas kerran. Ja mä en ole mikään valittaja kuitenkaan. No että, niin kuin, että, sit, soitin kolmannen kerran, että nyt loppu, niin kuin, että ei jaksa kuunnella. Sanoin, että joo, että Leksa, että sori, että Weekendi on ollut niin kuin pippalot. Vaan niin kuin, että kuka Weekendi? Ei kun nyt on maanantai. Että mikä homma. Niin kuin, ja, no sit vaimo sanoi, että niin Weekendi tää laulee. Ja, niin kuin, että mä olin, että ei perkele, mä anna sen juhliin. Niin kuin, ja sit seuraava päivänä niin sitten ne vaan sanoi, joo, että sori, niin kuin, että me siirrettiin. Että silloin oli koko se kerrosto siinä, että ne meni sitten toiselle puolelle vaan. Ja, että se, ei se nyt siihen liittyä, mutta niin. Jos mä olisin tiennyt, niin en olisi soittanut. Niin kuin, ei se mulle niin, kuin, niin iso asia, mutta se vaan häiritsi siinä vaiheessa. Totta kai, no näkyykö sitä jäbä, no sä ettei tunnistunut sitä jäbä sitä, että oot sama sissis pyörinyt. Mutta sieltä on myös kova räppäri, ehkä maailman kovin räppäri Drake. Näkyykö sitä jäteä peleissä tai muuten katukuvassa? No katukuvassa se näkyy ja sitten Raptorsin peleissä, kun jätin katsoa, niin se oli aina siellä lattialla niitten kanssa, mutta en mä sitä nyt tolleen ole nähnyt. Niin kuin, tämä kerran me oltiin katsoa Timberlakein konsertti, niin meillä oli se aitio siinä, niin se oli vieressä aitiossa. Et siinä niin kuin, tavallaan no se lasi siinä välissä, että vähän niin kuin kurkkaat. Ja, aika nätti. Mutta, ja sitten Bieberi hän kävi kavasti tehdä pelejä paljon chiikaa. Se on Toronto fani. Joo, Bieberi, joo, se on Toronto. Se kävi, niin, se ei, mulla se ei vaan niin kuin ikinä, mä en nähnyt sitä, mutta noi, no nykyään se niin kuin pyöri noita jätkien kanssa aika paljon. Että, joo. Mutta se on kova lätkäfani. Joo. Se on itsekin, kun muistin, että silloin oli keikka täällä Hartwallilla, niin se oli käynyt Skulaa aamuja, että oli vetänyt täällä. On tuo aika himmeet silleen. Uus-Karlebyst. Asutte Weekendin alakerras. Niin, on se silleen aika utopistista miettiä. Olla jargonissa tässä. se on kova juttu se, hei. Mutta sit sä olit myöskin varakapteeni, se on aika iso kunnia myös tolleen eurooppalaiselle olla siinä. Joo, se oli. Se on ihan itsestäänselvä juttu. No ei, se oli hieno juttu tämä, niin kuin tuossa sanoin. Ja vasta jälkikäteen sitä tai joku siitä lähti, niin kuinka iso se media oikeasti on. Niin kuin, ja kun sä elät tavallaan siinä niin kuin koko ajan, niin sä et välttämättä tajua sitä, miten se oikeasti on se, niin kuin se lätkä, että kuinka iso se siinä on. Ja sitten kun meni Islandersin pelaan, niin kun sä näet vähän niin kuin sitä sivusilmällä, että niin kuin kuinka paljon kirjoitetaan. Ja onhan se niin kuin ihan eri maailma. Laitatko sä itsesi vähän niin kuin media-blokkiin siellä, että sä et lukenut mitään, vai pystytkö sitä edes välttämään? No, siis kyllähän mä luen ne samat sivustot aina, että mulla on se Twitteri, niin. Uutiset, seuran mitä nyt tapahtuu, tietyt ihmiset siinä
Ilta-Sanomat, Iltalehti, Ampparit. Niin. Siinä se menee ja väkisinhan siitä tulee aina joku. Mm. Että kyllähän sä nyt sen näet sen jonkun otsikon, mutta se on eri tavalla, että klikkaanko mä siihen. Että niin. Et niin paljon huhuja nykyään on, niin kuin, että tiedän kun nämä kaiken maailman sepät kirjoitteli niitä. Niin kyllä. No sama se on sitten. Niin. Miten, missä NHL-hallissa on paras tunnelma? Onko Toronto? No ei. Ei Torontos kyllä ole. Niin kuin, että silloin... No playoffi silloin on hyvä, mutta siinä liput on niin kalliita, että niin... Mitä maksaa joku playerilippu? No playeri on varmaan joku 500 varmaan. Mitä? Halvimmasta. Joku piippuhylmeistä? No piippu ehkä joku 300-400. Wow, ja sitten on niin vaikea saada liput sinne. Joo. Huhhuh. Mutta Vegas on aika kova. Se on niin kuin ollut aika huikea, kun niillä on kaikki nämä tanssitytöt siinä niin kuin Plexin vieressä alkuverittelyssä. Niin siellä on kunnon show. Siinä on, niin kuin, joo, se on ihan musiikit ihan täysillä. Ja joo, joo. Muutenkin vähän sitä käynyt Vegasilla edellisenä päivänä vähän ihmettelee. Niin sä oot vähän sillä, että... Äijällähän salee kulkea aina Vegasissa hyvin, kun oot päässyt vähän ihmettelemään. Eikä no, toistepäin. Ei ole kulkenut, mutta sanotaanko näin, että on ollut kiirettä kyllä siinä. Että on ollut hieno. Kaikki on yrittänyt ehtiä. Niin kuin Vegasissa on vähän vaikea, tehtiin ihan joka paikkaa varmaan. Mutta 2015 NHL All-Star-ottelu. Kyllä, taas kerran. Taas kerran mentiin All-Star-ottelu. Ketä muita ihmisiä pyöri sun lisäksi? No siellä oli vaikka ketä. Et se, siinä oli semmoinen tunne, niin kuin, että tähän ei oikein kuulu. Et tavallaan niin kuin, kaos meni hyvin, niin kuin, että aina voi jossitella, että olisiko siellä joku muu, mutta niin kuin, pelasi hyvin. Et kun on NHL, on tavallaan pakko ottaa yksi per joukkue. Mm. Et sillä tavalla, niinku, että pääsin sinne ja olihan se nyt aikamoinen niinku show. Mm. Semmoinen kolmen päivän setti, niinku, maailmanluokan pelurit siinä vieressä ja muutenkin niinku, järjestetty hyvin. Että toi, se oli huikea kokemus. Ketä muistat, että oli semmoinen stara, että olit silleen, että okei. Toki sä olit pelannut niitä vastaan ja näin. Niin, mutta yllättikö joku jätkänä silleen, että vitsi, heitti jotain hyvää juttua tai silleen, että wow, tää on hyvä ja... No ei, siis se oli enemmän niinku, kaikilla oli perheet mukana, että se oli vähän semmoinen niinku, teemme nyt niinku jätkien kanssa oikein oltu missään. Et mä olin, no kun mä Kuznetsovinkaan aika paljon hengasin ja Malkkinin kanssa pelattiin jotain Xboxia, tuommoista niinku, mut ne on varmaan, kenen kanssa mä eniten puhuin siinä niinku, että. Joo. Oliko tuo tykkikauden salaisuus myös toi olympia vatsatreeni, että tuli tehtyä sitä itsekin. Sähän aina aamuisin monesti treenikaverit kertoi mulle, että kun sä tuut, sulla on aina pilke tietenkin silmäkulmassa jo aamusta, niin tuut treeniin ja vedät paidan pois ja sanot jätkille, että kattokaa, että meikäläinen söi kilpikonnon aamupalaksi. Kyllä, jos on lihakset kunnossa, niin sä voit kertoa ja lähettää, jos sä sen tiedät. Ei, kun paljon reeniä on tehnyt, niin vatsa on tikissä. Se on just näin. MMHP siihen vielä kylkee. Samalle kaudelle. Kyllä, se oli hieno reissu. Silloinhan me voitettiin kaikki paitsi finaali. Aivan. Et se oli niinku vähän sillai, harmitti, meillä oli niin hyvä joukko ja pelit meni hyvin. Ja muutenkin oli hieno reissu. No sitten Toronto pelattiin loppuun. Toi Lou Lamoriello, tolleksi lausetaan. Joo. Se on sulle tuttu GM ja se lähti Islandersiin. Se oli pitkään tuolla New Jerseyssä ja siitä vähän niin kuin mä oon saanut semmoisen kuvan, että vähän vanha liiton äijä, että ei saa vaikka valkoisilla luistimilla pelata tai näin poispäin. Joo, sillä on tietyt säännöt, niin kuin, mutta se on ollut pitkään niin kuin tossa, että ihan huikea jätkä, että mitä paha sanottua. Niin hän lähti sitten Islandersiin ja sun loppui diili samoihin aikoihin. Joo, mun loppui ja sitten mutta se soitti jossain vaiheessa, että olisi kiinnostusta ja siinä ollaan. Siellä ollaan. Minkä silloin kun sä olit tehnyt diili Islandersiin, niin sä olit todennut vaan, että mä en missään pikkupaikoissa viitti pelaa, on Moskovaa, Torontoa ja New Yorkia. Niin, no se. Kyllä sä nyt mut tunnet, että puhun aika paljon, niin kuin, että on hyvä heitto tohon noin. Se todella on kova. Niin kuin, että eiköhän se tulee vielä se päivä eteen, kun mä oon jossain... Niin kuin, räkää kaupungissa, tai ei nyt räkää, mutta vähän pienemmässä kaupungissa. Mutta on se aika leijä meininki, että olet kuitenkin uusi Karlepyst ja noissa paikoissa on elänyt pitkään ja kyllä, dominoinut. Siis, en mä nyt muuta kuin Moskova dominoinut, mutta toi elänyt kyllä hyvissä kaupungissa, saanut niinku paljon, nähnyt paljon. Et kyllä niinku
lähdet uuteen Karlepyyhyn käymään, niin tuntuu pieni. Ei ole ruuhkaa. Ei ole, eikä liikennevalli. Millaista asuu New Yorkissa? No hektistä. Joo. Et se on niinku, niin, bisneskaupunki. Että niin. On siinä, saat ihan mitä vaan periaatteessa, ihan mihin aikaa vaan. Joo, että se ei nuku kyllä se kaupunki. No ei, siis nythän se on niinku korona-aikana niinku surullista katsoa, niinku, että mitä se tavallaan, kuinka niinku yksi maailman parhaimmista kaupungista voi mennä niinku tavallaan noin hiljaiseksi, mutta onhan siinä niinku tekemistä. Eikö siellä tota, nyt on vähän niinku kaikki muuttunut pois sieltä kaupungista, sillä ei jonnekin vähän niinku kauemmas siitä? No joo, siinä niinku, tämä nyt. Hyvä mun on tässä puhuu, en mä nyt sitten hirveästi tiedä, mutta, niin, tota, mutta se on ollut mutta siellä. Siellä joo, siis se kaupunki sinänsä on ollut, niin kuin, ei siinä ole hirveästi ollut auki. Joo. Olisiko se nyt, mä kuulin jonkun kautta, että 25% ravintoloista on niin kuin auettu ja niin kuin pikkuhiljaa niin kuin kyllä, joo. Mutta joo, ei se. Se on kuitenkin semmoista, joka elää niin kuin koko ajan. Kyllä, on se jännä, että tota, maailma on pysähtynyt sielläkin, joka olisi kuvitellut, että se kaupunki ei ikinä pysähdy. Just näin. Minkälaista on ollut pelata Islandersissa? Siellä pelaa hyviä pelaajia, tulevaisuudet, yksi ehkä kovimpia, mielenkiintoisia, mitä Barzali, se on niinku, mulle ainakin jotenkin, mä dikkaan se pelityylistä. Joo, se on, tota, se on hyvä. Se on niin kuin sanoit, tulevaisuuden peluri, että nuori, vielä paljon opittava, mutta tota, on, siellä on hyviä jätkiä, niin kuin tuolla nimenomaan joukkuehenki on ollut niin kuin tosi hyvä, hyviä niin kuin, korttipelureita, hyviä jätkiä, tuolla on niin kuin, sillä ihan hauska. Onks, tota, jos nois Moskova, Toronto, New York, voisit sä asua jossain niistä kaupungeista silleen uran jälkeen? No en mä tiedä. Ei ole ehkä ihan mun tyylisiä, että ne on vähän liian isoja. Tää Helsinkikin tuntuu aika isolta. No, sä tulet ihan hyvin toimeen mun mielestä täälläkin. Miten tämä tota, tosiaan sulla näitä All-Star-otteluita sitten on? Niin miten sä lasket? Niin monta sulla on? Onko nämä Jussi Jokinen ja Street Hockey All-Stars sitten kanssa niin lasketaan siihen sun? Mä lasken jokaisen, mikä on, missä on All-Stars. Eli monta niitä nyt on? No kyllä niitä rupeaa olemaan. Street Hockey All-Stars. Mieti joka vuosi. Sieltäkin niin. On kunnia saada kutsua. Mitäs vielä? Tänä vuonna sä et päässyt, kun oli playerit kesken. Tänä vuonna mä en päässyt, on ikävä kyllä. Mutta laitetaan se koronapiikki. Kyllä. Ja sitten miten monta ammattilaispeliä sulla on sun omien laskujen mukaan? No monta. Tää on, mä tiedän, että joku väsynyt jätkä on heittänyt noita. Että, enkä mä lähden nyt. Mä en nyt rupea olemaan niin kuin... Mä laskun joka reenipeli, maajoukkuepeli, niin mun mielestä mulla on yli 1300. No niin, me ollaan siinä. Yli 1300 ammattilaispeliä Lea Komarovilla. Hei, huikeita läppää olisi voinut käydä vielä tiivimmin läpi, mutta me aletaan lähestyä loppuun, Leksa, tässä hommassa. Ja meillä on tota, tämmöinen uusi osio jargonista, tämmöinen faktaboksi. Mä kysyn sulta yhden kysymyksen, ja sit sä vastaat vaan siihen mahdollisimman nopeasti. Ei ole vielä sana-assosiaatio, tämä uusi jargonin faktaboksi. Niin kuka kovin stara, kenen puhelinnumero sulla on? En tiedä. Laitetaan ne vaikka... No vaikka Ovechkin. Se on hyvä vastaus. Jos et olisi jääkiekkoilla, mitä luulet, että tekisit? Olisin varmaan palomies. Mikä on parasta Uus-Karlepyyssä sun oman jäähallin lisäksi? Rauhallisuus. Tähän väliin me voitaisiin ottaa tuottaja tota Ipeltä pieni video. Silloin kysymys sulle vielä, kun sulla on tosiaan oma Lea Komarov-areena tuolla Uus-Karlepyyssä. Ja ootko muikin GM vai? Et en ole. Vähän... Siinä on kyllä, siinä organisaatiossa mukana. Niin, katsotaan mitä Ipel on tota kysyttävää tässä vaiheessa. Jes, pikku hetki tuolta. Noin, katsotaan. Terve Leksa. Siisti homma, että äijä on päässyt jargonin sohvalle. Todella nihkeä juttu, että en itse pääse olemaan siellä, mutta eikä tuottaja ja Siimi pidä susta hyvää huolta. Mä oon kuullut, että sulla on aikamoinen
mailakokoelma, mistä löytyy kymmeniä, ellei satoja eri pelaajien mailoja, mitä sulla uravarrella on ollut vastassa ja joukkuekavereina. Mikäli haluat siihen yhden lisää, esimerkiksi semmoisen mailan, millä on tehty maali legendaarisella Komarov-areenalla, niin tiedät varmaan, että ottaa siinä kohtaa yhteyttä. Tästä tulee mieleen kysymys, että muutama vuosi sitten oltiin samoilla kesäjäillä, missä oli paljon NHL-pelaajia ja muutama työtön siellä joukossa, ja silloin tarjosit aika hyvän kuulosta diiliä, mikäli joku haluaisi lähteä sun kotikyläjengiin muikkiin pelaamaan Suomi-sarjaa. Niin onko näin korona-aikana tullut itsellä mieleen, että jos itse tekisit jonkun pienen stintin muikkilaan, tai onko tämmöinen diili mahdollista tarjolla jollekin muulle? Työttömiä kiekkoilijoita löytyy aika paljon tällä hetkellä. Mitä on vastaus? Hyvä video. Mailan otan kyllä ihan mielelläni. Se voi sanoa pitkänä, niin saa olla Karolainen pelannut. Niin määritellä, että vähän parempi äijä. sen saa kyllä jo. Ja diili hommi muikki ilman muuta. Että toi, jos on kiinnostusta lähteä pelaamaan, niin sen kyllä hoidetaan. Ja itse ihan mielellään lähtisin. Että toi, mutta se on, täällä on nyt kaikenlaista. Kyllä. Mä en tiedä, miten se onnistuisi. Ja katsotaan, miten tämä seuraava kausi menee, niin kuin, että jos ei pelata ollenkaan, niin tämä koronahomma, mutta ei ole poissuljettu. Hyvä vastaus. Jatketaan Jargonin faktaboksilla. Mikä on lempidrinkki? Kokis, juoma. En mä mitään alkoholia hirveästi juona. Minkä neuvon antaisit 15-vuotiaalle Leolle? Niin elää samalla lailla. Niin 25-vuotiaalle ehkä vähän iisimmin. No sä oot kova DJ. Millä biisillä sä oot pommin varmasti jengi tanssimaan? Repeat After Me. Se sillä saa. Nyt mennään tämän illan viimeiseen, tai tämän illan, kun Jargonin viimeiseen osioon. Se on sana-assosiaatio. Mä sanon sulle yhden sana, vastaa siihen yhdellä sanalla tai mahdollisimman lyhyellä lauseella. Ootko valmis, Leo Komarov? Uus-Karleby. Koti. Moskova. Elämä. Korttemput. Peruspäivä. NHL. Työ. Pelikans. Muistoja. Ovechkin. Kaveri. Tötsä. Jetset. Shamani. Päällikkö. KHL. Raha. Olympia-vatsalihasliike. Legenda. Kiitos tuhannesti ajastasi, Leo Komarov. Sinä olet elävä legenda ja tää oli huikeeta läppää. Huhhuh. Kiitos. Tuleeko sinulla lopussa vielä mieleen, että kenet sä haluaisit nähdä tässä meidän Jargonin sohvalla, jonkun vieraan, näin nopeasti? No sen verran, mitä mä oon kattonut, niin siinä on ollut hyviä jätkiä, mutta joku kielimiehi, niin ehkä joku Uusitalon Ville. Se on hyvä. Otetaan se seuraavaksi. Kiitos. Leksa ihan sikana haastattelu. Kiitos. Kiitos. Huhhuh. Oli kyllä Uncle Leolla, eli Leo Komarovilla, aika monta storya kerrottavana ja itselle jäi mieleen, että hurja määrä All-Star-otteluita, tähdistöotteluita on kaverilla. Mitäs teille sinne kameran toiselle puolelle kuuluu ja mitä jäi mieleen jaksosta? Joo, ja ainakaan itsellä ei ole tarvinnut All-Star-otteluita laskeskella, mutta tuommoinen niinku rauhallinen jätkä. Jotenkin oli kiva kuunnella ja tosi mielenkiintoinen jakso. Ja mullahan on itse asiassa täällä kameroiden toisella puolella tänään niin harjoittelija Maiju löytyy tuolta Kevaprulla alta. Voidaan kääntää kameroita sinne. Kyllä, Jargoni virallinen harjoittelija täällä ohjaajana tänään. Jaksosta ei hirveästi jäänyt mieleen, piti nimittäin keskittyä näiden kameroiden vaihtelemiseen jääkiekosta. En niin hirveästi tiedä, mutta onneksi näistä laitteista jonkun verran. Kyllä. Tiedätkö Maiju, mikä on paitsio? En.
Ei sun tarvikkaan. Päästöt ohjaaminen toimii ja sehän toimii. Kiva, kun sä oot meillä harjoittelijan tai oikeastaan Legal Visionilla, mutta myöskin teet tätä jargonia. Hyvä meininki kaikki puoli. Hei, tässä vaiheessa kiitos Kotipizza, että mahdollistit tämän jakson. Kiitos Illegal Vision ja kiitos Leo Komarov. Jargoni, tehdään mitä halutaan. Parempi, koska erilainen.